Okei. GM Tammenpää yllätti kaikki ja voitte Stanley Cup jo toisella kaudellaan Edmontonin GM:llä, mutta nyt GM Tammenpää on pahimman haasteen edessä. Mitä mä oon mun uralla kokenut? Nimittäin nyt tehdään 33. joukkue NHL laajennusdraftin kautta, jossa saa pelata vain pohjoismaalaisia pelaajia. Ja mä en saa treidata mun varausvuoroja pois missään vaiheessa. GM Tammenpää on saanut palautetta, että mä en osaa mukaan skautata. En osaa kehittää pelaajia draftin kautta, joten asia korjataan nyt. Mä en saa treidata mitään varausvuoroja pois. Muuten säännöt on aika normaalit, eli loukkaantumista päällä playoffeissa niin kuin aina. Ja vaihdetuista pelaajista mä saan heti vaihtaa pelaajaa pois. Esimerkiksi mä en voi sainaa niin kuin esim. McDavidia ja sit vaihtaa siihen johonkin eurooppalaiseen. Ja sitten, jos ei tuu Stanley Cupia, mä ostan Ruotsin pelipaidan. Ja se on striimin taustalla sit seuraava franchise mode. Ja sit pysyy tuolla mun kokoelmassa. Vähän kevyempi forfitti tällä kertaa, tai kevyempi, miten se nyt ottaa. Katsotaan miten mulla Tammenpää lähtee Team Pohjoismaat käyntiin. Let's go. Tän live yhteistyökumppaneina toimii NC Sports, Logitech G, jonka kulkeet mä kattonut pitkään mun sisällössä. Ja tällä hetkellä Logitech G on Logitech G Playdays tarjouksia heidän nettisivuillaan -40% ja Easy for Eki-koodilla -5% päälle. Mukana myös Power, jonka Scepter-malliston PC:tä mä oon käyttänyt mun sisällössä nyt hetken. On ollut erittäin tyytyväinen. Messissä myös Red Bull, kyllä tiedätte. Red Bull on tää Seabed sekä HB Promotion, jotta kautta mun merchi pyörii. Saatte sieltä esimerkiksi tämmösiä Eki T-paitoja ja kaikkea muuta. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneen tarjoukset löydät tuolta deskistä. Se on chatti aika sitten. Uusi joukkue NHL. Eurooppa-Pohjoismaat. Mä eka näytän teille nyt tämän joukkueen, minkä mä oon luonut tähän peliin ja mikä me tullaan laittaa NHL. Ensinnäkin moro kaikille. Moro chatti. Mitä teille kuuluu? Upea nähdä, niin kuin aina. Eli Eurooppa-Pohjoismaat. Älkää välittäkö tosta Euroopasta. Siihen piti laittaa joku. Mä ajattelin, että joku Suomi tai joku Ruotsi olisi vähän tylsä, niin mä laitoin vaan pelkää Eurooppaa. Eli joukkueen nimi Pohjoismaat. Ja mä ajattelin, että tässä franchisessa voidaan laittaa se omistajatila takaisin. Eikö niin? Jotkut tykkäs siitä siinä. Meillä oli se Helsinki Northern Lights franchise, me kans tehtiin ylimääräinen joukkue. NHL uusi joukkue. Niin siinä mä laitoin kanssa omistajatilan päälle. Niin mä vähän vaihtelin näitä. Kova veroprosentti, eikö niin? Pohjoismaissa ehdottomasti. Joukkueen arvostus keskitason markkinoiden koko on suuri. Kyllähän Pohjoismaat on aika suuri. Paikalliset fanit on tosi faneja. Oikeasti jos tulisi Pohjoismaiden joukkue, niin kyllä. Mä en tiedä kuinka paljon nämä vaikuttaa, mutta ehkä ne jotain vaikuttaa. Sitten mä voin näyttää noin pelipaidat nopeasti, mitä mä duunailin. Mä mietin Pohjoismaat. Täällähän on niinku Norjaa, Tanskaa, aika paljon punaista, mutta sitten on Suomea, Ruotsia, sinistä, Islantia. Niin en tiedä tuleeko Islannista mulle pelaajia tähän. Katsotaan, jos draftin kautta tulee. Joku oli kirjoittanutkin chattiin. Mutta tämmöiset pelipaidat. Mitä ootte mieltä? Älkää välittäkö kolmospaidoista, mutta kotipaita ja vieraspaita. Mä ajattelin sinisen päävärin, mutta sitten täällä on kuitenkin sen verran punaista, niin mä otin sen punaisen tosta noin. Mennään sitten suoraan laittaa heitä joukkue NHL. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Saman tien. Hei, Niilo Vainio, iso kiitos 1 eurosta. Ai mä haluun tahalle Ruotsin pelipaidan. No älkääs nyt. Sitten mä näytän teille joitain kiinnostaa tää kokoonpano, mitä mä käytän. Niin mä käytän edelleen sitä samaa kokoonpanoa, mitä Edmonton franchisessa, eli Official Fran Ready V3. Tää voi lataa pleikalta tuolta kokoonpanojen jakamisesta. Siellä on kaikki luodut prospektit, McKennat, kaikki mahdolliset seuraavat 2-3 vuodelta. Niin se on ihan jees. Eli otetaan tosta uusi franchise-tila. Mut hei chatti, sytyttääkö Pohjoismaat? Mitä ootte mieltä? Tää oli demokraattinen päätös. Oliko suosituin kommentti viime liven lopussa, tai sen Edmonton franchisen lopussa. Omat kokoonpanot. Tosiaan laitetaan 33. joukkue. Valitsin joukkue, luodaan täältä. Sitten mä laitoin jäsenille vielä pari. Mä laitoin Rangersia ja tän, niin tää oli voittaja. San Joseet on huudeltu tosi pitkään. Mä olin, että San Jose tulee olemaan sitten sen ensi NR-aloitus. Tuntuisi tyhmältä tehdä nyt San Jose ja sinne on tulossa Temberi todennäköisesti. Niin se on kivempi tehdä sitten ensi NR-alkuun. Ja tää tulee kans olemaan tän NRin viimeinen franchise. Tän NRin viimeinen. Tässä on kesätulostaan 10 kautta. Tässä varmaan menee niinku. Menee just sinne seuraavaan NR-alkuun aika lailla tää nyt franchise. Oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Milloin Huttianen on VRM mun lempilivejä? Come on, Veikko. Iso kiitos 2,50 sentistä. Hutti, mä vedän vielä yhdet hutit. Mä haluan vetää ne Hut Champsit vielä tässä ennen kesää.
Katsotaan, jos ensi viikon loppuna kerkeis vetää ne. Tänään on tällä viikolla katulätkä. Katsotaan, mitä jengi mieltä. On hieno. Nimivaihto. Mikä nimivaihto? Eurooppa-Pohjoismaat. Mikäs niissä on? Mulla on Logitechin Astro 50X kuulokkeet. Noniin, jengi syttyy. Eurooppa-Pohjoismaat, sinne mennään. Ja tää laajennusdraftihan on teille tuttu. Mä oon tehnyt ennen sen Suomi-franchise, missä meillä puolet joukkueista pitää olla suomalaisia. Ja sitten joukkue, missä pelkästään Euroopasta. Tää on vähän saman tyylinen, mutta nyt laitetaan tosiaan omistajatila päälle. Laitetaan vähän popparihintoja ja kaikkea mahdollista. Sinne lisätään sopimusvuosi, palkkakatto. Eikä tekee tahalleen fall-offia. Tää on ollut mun paras kuukausi sisällöllisesti, mutta ihan miten vaan. Tekoäly tekevät vaihot, pelaaja-asenne, näköeste, GM-potkut. Joo, ei missään nimessä GM-potkui. Näköeste ei haluta skautata. Päävalmentaja muokkaa ketjuja, määrittää tekoälyn aktiivisuuden kokoonpanojesi kautta hallinnassa. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Hyvin herättää. Oletko kumman puolella finaaleissa Carolina koska Aho vai Vegat koska Maana? Että meneekö toiselle 100%-0% vai 50% vai paljonko? Kyllä mä 90% Carolinan puolella. Sebbe Aholle mun toiseksi lempipelaaja toivoisin isosti Stanley Cupia. Mutta mulla on betsit Vegasille. Mä luulen, että Vegas voittaa. Iso kiitos hävisi juuri 5 eurosta. Siitä tulee 10%. Mutta joo, tämmöisillä asetuksilla mennään. Aika perussettiin. Mä nyt katon nää vielä. Pelaaja-asenne, joo, omistajatila päällä. Ei tee automaattisesti tää mitään mulle. Ja Seattle ei laita laajennusdraftia. Jos oikeasti nyt tulisi tälle kaudelle vaikka NRS laajennusvaraus, todennäköisesti Seattle ei joutuisi osallistua siihen, koska ne on uusin joukkue NHL:ssä, eikö niin? Ja sitten mennään erän pituus. Laitetaan taas simulaatio, jossa se on aina 20. Mä laitan 5 minuuttia sitä varten, jos me mennään playoffeissa katsoa jatkoajalle peliä, että se aika ei mene silleen niin kuin nopeasti. Säännöt on NHL. Yes, NHL. Loukkaantumista pois päältä. Autenttiset kattosakot, kyllä, ei mennä katon yli. Automaattinen vapaiden pelaajien kiinnitys ei ole päällä. Automaattinen tallennus, kyllä. Tilankesto 10. Tekoäly tekee vaihtoja. Vaikeustaso aina supertähti. Aina vaikea mahdollinen tehdä GM Tammen päällä. Varausvuorojen haltija autenttinen. NHL palkkakatto päällä. Vaihdon vaikeustaso aina vaikea. Suojaamattomat pelaajat päällä. Ei hyväksytä muuttoa. Pohjoismaat ei muuta mihinkään. En mä tiedä, Afrikkaan. Se pysyy tuolla. Sitten on automaattinen kyky etsiä molemmat ja laajennusvarauksen vapautus. Joo, Seattle ei tule tosiaan siihen. Olisiko siinä sitten aika lailla kaikki asetukset? Täällä on vielä nämä lisäasetukset, katsotaan nämä vielä. Eli automaattinen maalivahdin vaihto, kyllä. Mulla on ollut varausluokan laatu ja simulaattori, tai simulaatiomoottorin maalin kuinka paljon maaleja tulee, se on ollut aina keskitasolla mulla. Pudotuspelisarjan kesto, autenttinen, pelaajavaihtoilmoitukset. Otetaan tää, että mulle ei tunni tyhmiä trade-offereita, vaan tähdistä. Yes. Ja muuten tää näyttää aika hyvältä. Eli eiköhän mennä laajennusdraftiin. Mä kurkkaan chattiin sillä väliin, että mitäs chatissa jengi laittaa, että en mainosta vedonlyöntiä. Kun sanoin vaan, mä luulen, että Vegas voittaa. Kauan live kestää. Hei, tässä franchiseissa, mitä ihmettä tapahtui? Miksi me mennyt ei kun niin, me simuloidaan varaustilaisuuteen. Mä luulen, että se alkaa heti tästä. Tässä franchiseissa, koska tässä on tää omistajatila päällä, tässä voi helposti mennä vaikka kausi vähän pidemmäksi. Ehkä. Ja sitten tässä pitää paljon varmaan tulee enemmän niinku skauttaasti semmoista hifistelyä. Niin mä Nyt oikeesti äijät. Joka jakso kestää 2 tuntia. Sama tuottavassa. Onko Ekihallilla 26,9 K Espoo vs Jokerit? Katsotaan nämä budjetit ihan kohta, mennään ennen varaustilaisuuteen. Hävisi juuri, kiitos paljon 2 eurosta. Nyt en osaa kyllä sanoa, onko syyskuussa Jukurit pelissä hallilla. Nyt menee vähän liian pitkäksi, mutta kokeillaan. Me saatiin 4. varaus NHL-draftiin. Okei. Toivottavasti 4. sitten naukahtaisi joku iso. Okei. Jes, käytännössä katsoen kaikki huomisessa laajennusvarauksessa tekemäsi valinnat määrittävät, miten seura pärjää ensimmäisenä vuotena. Pidän valintojasi tarkasti silmällä, niin kuin tekevät fanitkin. No fanit pitää tarkasti silmällä, se on niin kuin aivan varma. Eli aloitetaan laajennusvaraus. Tuleeko pulju joukkueeseen? Katsotaan. Ja sen verran, tässä pitää tätä taustatyötä tässä laajennusvarauksessa. Koska tässä on 30 joukkuet, pitää kaikki pelipaikat katsoa, palkkakatot, niin mä aikaisemmin kävin katsomaan tänään,
listan pelaajista, mitä missäkin jengissä tarjolla. Mä katoin ne pohjoismaalaiset pelaajat ja mä katoin aika lailla, että kenet mä otan mistäkin joukkueesta. Alright, että tässä laajennusdraftissa ei mene sit liian pitkään, mutta mä puhun nää teille. Jukurit. Ei kun jokerit, sori, mä luin jukurit. No enköhän oo hallilla, jos on jokerit vastassa he. Nyt oikeesti äijät. Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Kavo, iso kiitos äijät Mikäs fiilis on liigaan superkaudesta? Mikä fiilis on liigan superkaudesta? No loistava fiilis. No ei oo tämmöstä hypeilyä liigaa hetken. Liikaa jengeä liigaa, mut 9 kaudeksi 4 jengiä konkurssi uhan alla käytännössä, niin isot on panokset ja iso on kiinnostus. Mutta aloitetaan tää drafti. Mennäänkö ihan vaan suoraan Anaheimista? Mä kattelin ennakkoon, että täällä ei ole siis ketään tai pohjoismaalaisia pelaajia, joten maalivahdeesta Kalle Klang, 23-vuotias 74 overall, ainoa joka Anaheimista. Ei mikään kiinnostava. Nurmen poika, iso kiitos 2 eurosta. Kiitiks mä sulle? Kai mä kiitin. Mutta joo. Mielenkiintoista nähdä, millaisia joukkueita jengi laittaa kasaan. Sitten Bostonissa Jokiharju. Joo, Jokiharju oli Bostonissa pohjoismaalainen. Mä mietin kanssa, että oli Korppari kanssa, mutta tää on aika selkeä. Korpisalo tai Jokiharju. Mä otan Jokiharjun, 26-vuotias, 3 miljoonaa tienaa per vuosi ja 3 vuotta. Eli aika hyvä diili vielä tuohon päälle. Buffalossa ei ollut ketään pohjoismaalaisia pelaajia tarjolla. Siis ei ketään. Ei ainuttakaan. Joten Buffalossa tehdään vaan semmonen, että otetaan joku vuodesoppari ja annetaan sen kävellä. Eli me voidaan sen verran tehdä hallaa Buffalolle, että me pöllitään vaikka Alex Tuck tuolta ja sitten me annetaan sen kävellä siinä free agencyssä. Ei sen puoleen. Rip Seppo, joo Seppo on muuttunut. Eki on tullut tilalle. No niin, Määttä. Anteeksi, Calgary. Niin, Määttä Calgarysta. 30-vuotias tuore maailmanmestari. Upea nähdä. Yksi kultajuhlia MVPitä. Otan Määttä tosta noin. Täällä oli esimerkiksi Tuulolaa, Eetu Tuulolaa, mutta ei mitään erikoisia vaihtoehtoja tainnut mun mielestä Calgaryssa olla muualta Pohjoismaasta. Joten me mennään Olli Määtällä. Karolainassa on Kotkaniemi. Joo, tää olisi niinku, tiiäksä, Carolina on niin syvä jengi IRLS-finaaleissa. Täällä olisi oikeasti Milleria, Jarvista tarjolla. Mutta koska me ollaan Pohjoismaassa, niin tehdään pohjoismaalainen NHL-joukkue, niin Jesperi Kotkaniemi. 82 overall. Vähän iso diili, mutta ehkä Kotkaniemi lyö läpi nyt sit pohjoismaalaisessa joukkueessa. Mikä olisi Ekin sarjataulukko ensi kauden lopulla? Tehdään mä tuun tekemään ihan erilliset ennakot sitten ensi NHL-kaudesta ja Superliigakaudesta. Varmaan sitten livejen puolella. Alright, Chicagosta. Chicagokin oli vähän tylsä. Oliko torilla porukkaa? Torilla oli ihan sikana jengiä. Siis Chicagossa ei ole kyllä montaa pelaajaa tarjolla. Mä en tiedä mitä Chicagossa tapahtuu. Ja ainoa pohjoismaalainen oli Söderblumi, maalivahti. 25-vuotias varaveskarin potentiaali 78 overall. Eli siitä varmaan varaveskari meille ensi kaudeksi. Colorado on iso. Nimittäin Coloradossa. Ne ei suojellut Martin Necasta. Oho! Mitä ihmettä. Ja Necas on pudonnut siis tässä rosterissa 86. Tai tässä rosterissa. Okei, erikoista. Mut joo, Arsi Lehkonen, yksi parhaista pelaajista, mitä me saadaan laajennusdraftin kautta. Kuten te tiedätte, katsotaan nyt. Mä haluan tehdä tämän kaikille selväksi näistä säännöistä. Siis kun meillä saa olla NHL-joukkueessa vaan pohjoismaalaisia pelaajia, eikö niin? Ja sit ei saa treidaa noita varausvuoroja pois. Niin tää tulee olemaan pitkä prosessi. Mä luulen, että se tulee menee viimeiselle kauselle, kun me kilpaillaan niistä kannuista. Mutta ikinä ei tiedä. Me voidaan yllättää jengi tässä alkuvaiheessa kautta. Eli Arsi Lehkonen sieltä joukkueen tähdeksi. Se on iso menetys muuten Coloradollekin. Sitten Columbuksesta. Columbuksessa ei montaa pohjoismaalaista ollut. Mä otin täällä olisi Pyyhtiä. Siinä olisi muuten mielenkiintoinen. Se ei muuten ollut edes mun listalla. Mulla oli semmonen kuin Lundströmi mun listalla. Onko Lundströmi pidätetty tässä näin? Joo, näköjään, okei. Eli täällä on vähän, näköjään simulaatiossa vähän eri pelaajia pidätetty. No sit me otetaan varmaan Pyyhtiä, eikö niin? 23-vuotias, 76 overall, alinkuus hyökkää. Siitä voi tulla 3-4 ja Pyyhtiästä meille tohon noin. Mitäs Andersen Carolina? Mun mielestä Carolina, no me voidaan tsekkaa se vielä. Katsotaan oliko Anderseni. Joo, kato ne antaa Kotchekovia bussin kävellä ja ne haluu pitää se Andersonin.
Sitten on Dallas. Olitko kultajuhlissa? Kyllä, mä torilla olin. Olet paras tubettaja. Iso kiitos. Ota Matias Samuelson Buffalosta. Ruotsalainen ja yhdysvaltalainen. Mitä me tehdään chatti noiden kanssa? Mä sanoisin silleen, että otetaan se, mitä peli sanoo, että mikä pelaaja on. Dallas on muuten helppo. Esa Lindell, ehdottomasti. Yksi meidän parhaista pelaajista. Tulee olemaan ekalle kaudelle. Siis, niin sanoit tosta Samuelsonista. Siis kun tää peli sanoo, että se on jenkki. Mä voin näyttää. Hei. Mitä toi tukki lagaa tossa? Otetaan Samuelson toi. Mä voin näyttää teille. Mä sanoisin suoraan, että jos peli sanoo, että se on joku maa, niin sit niinku that's it. Muuten menee vähän vaikeaksi niinku kattoo kaikki kaksoiskansalaisuudet ja kaikki. Maat ja alueet tuossa lukee jenkki, niin ei lähetä niinku erikseen. Sanoisin, että ei erikseen lähetä kikkailemaan noitten kanssa. Mutta jos chatti on eri mieltä, niin voidaan palata tuohon myöhemmin. Meillä on kuitenkin pitkä drafti tässä. Sitten on Detroitti. Detroitissakaan ei ole kauheasti ketään hyviä pohjoismaalaisia. Mulla on täällä listassa kirjoitettu Johanssoni. Joo, tää oli muuten yksi parhaista prospekteista. Albert Johansson, 79 kokonaisuus, 24-vuotias ja top 4 pakki. Alright, eli aika hyvä prospekti jopa. Niinku tuleva top 4 pakki tähän näin. Se voi kehittyä hyvin 85, 86, 87, mutta ikä oli aika paljon jo, että aika nopeasti tää kehittyy. Mutta sillä on kuitenkin se potentiaali, jos kaikki menee nappiin. Entä Helenius? Mun mielestä Helenius on suomalainen tässä pelissä, mutta katsotaan. Toi pelaa Ruotsin maajoukkueessa. Pelaako Samuelson Ruotsin maajoukkueessa? Onko näin? Onko chatti näin? Jos on asia näin, niin sit me kyllä otetaan. Sitten me näytetään EAlle keskisormea ja otetaan tosta noin. Sitten on Edmonton. Milloin Hertel live? Kisastudioissa. Se on kisastudioiden suola. Edmontonissa, siis ne oikeasti, Edmonton antaisi Bouchardin kävellä. Edmonton ei ole tyytyväisiä Bouchardin diiliin. Täällä olisi Kasperi Kapanen, joka oli mun alun perin listalla, mä tsekkaan vielä. Täällä oli Järventiä jo kanssa. Top 9 hyökkääjä pienellä. Se olisi enemmän niinku prospekti, mutta ei millään hirveällä potentiaalilla. Musta tuntuu, että kassusta olisi enemmän hyötyä meille just ehkä ekalle kaudelle. Mutta se on vähän semmonen juttu, että halutaanko me voittaa ekoilla kausilla. Koska meidän joukko tulee kuitenkin olemaan aika huono. Niin käytännössä meidän pitäisi vähän niinku hävitä noi ekat kierrokset, ekat vuodet, että me saadaan niitä varausvuoroja mahdollisimman korkealla. Saadaan mahdollisimman korkealla varaa varausvuoroissa. Florida on vaikea. Mikkola vai Luostarinen? Siinä on nyt käytännössä se, mitä mä mietin tässä. Mä luulen, että Luostarinen on nuorempi. Silloin vuosi jäljellä vielä D-liigiin enemmän. Ja isompi potentiaali, top 6 suuri. Siis sehän voi melkein nostaa ykköskentän äijäksi, eli Eetu Luostarinen, niin otetaan. Mä sanoisin, että Floridasta, mutta voitte sanoa. Ekholmi, okei. Toi on muuten käynyt mulle virhe pre-draftin skauttauksessa. Onneksi täällä on skautteja, totta. Matias Ekholm, ootte oikees. 35-vuotias, 87. Joo, otetaan ennen kassua Ekholmi. Nyt oli hyvä silmä siellä. Täällä tekee... Tammepää tekee virheitä välillä. Kings on easy. Mä mietin armiaa, mutta täällä on Helenius. Me tarvitaan näitä nuoria pelaajia vähän. Alin top 6 suuri. Varsinkin me tarvitaan tämmöisiä kehittyviä äijiä. Sitten kun me todennäköisesti se voiton avaimet tulee meillä niin kuin ekojen kausien jälkeen, niin pitää olla vähän nuoruutia joukkueessa, jotka sitten kehittyy. Samuelson ei koskaan pelannut Ruotsin maajoukkueessa. Samuelson ei ole yhtään peliä Ruotsin paidassa. Ainoat pelit U16 USA. Niin, no toi on vähän, okei. No jos se pelaa Jenkeä maajoukkueessa, niin ei me nyt sitten oteta sitä. Come on. Se on sama kuin me tehtäisiin joku Venäjä-franchise ja laittaisiin Barkov sinne. Ei se, en mä niinku ei lähetä siihen. Sitten toi Minnesota on mielenkiintoinen. Tää oli muuten yksi parhaista jengeistä. Se on Brodin tai Gustafsson. Paitsi Minnesota on tässä hetkinen. Aiemmin tosiaan, kun mä tein skauttausta, niin ne oli kiinnittänyt Wallstedin, mutta nyt ne on antanut Wallstedin kävellä tänne. No siinähän on meidän ykkösveska koko franchiseksi. Tämähän on ihan lottovoitto. Okei. Minnesota on aina 50-50 franchises, haluatko ne pitää Wallstedin ja Gustafssonin. Se jotenkin aina vaihtuu. Chatti on liekeä. Chatti aina sanoo väärää infoa, se on vähän outoa kyllä. Se oli jackpot kyllä. No niin, toi auttaa meitä tosi paljon. Ehkä Ruotsin pelipaita. Mitä mieltä muuten tästä rangaistuksesta, chatti? Mä ajattelin, että kiva vähän erilainen aina. Ei se aina tarvi olla semmonen hikinen benchihyppy tai tabasco-shotti. Osta Ruotsin pelipaita. Mun mielestä se on aika hyvä. Noniin. Mut Patelainen hei. Montrealista. Montrealissa ei ole muita pohjoismaalaisia
Tai ainakaan niinku saman tason pelaaja kuin Laine. Laine tarvii uuden sopparin, mutta kyllä me niinku Patrick Laine. 27-vuotias, just näin jonkun haastattelun tänään, missä Pate oli sanonut, että se Patella on fiilis, että se on elämässä, se on kunnossa vielä, että se vaan tarvii sen joukkueen, se tarvii sen mahdollisuuden. Niin otetaan tosta noin. Mikä tän idea on? No tohon voitte paustata nopeasti, jos haluatte nähdä, mutta siis vain pohjoismaalaisia pelaajia NHL-kokoonpanossa ja tehtiin siis uusi joukkue NHL, Lions Draftin kautta. Nashville, tää oli mielenkiintoinen. Mä mietin Erik Haulaa tai sitten täällä on Annunen, mutta Annusen potentiaali on ja kokonaisuus on liian pieni tässä pelissä. Mä en nyt lähde näitä itse muuttaa, mutta siis Annunen on 78 overall varaveskarin potentiaalilla. Ja pieni vielä, eli se ei tule kehittyä yhtään mihinkään. Mä sanoisin, että Haulasta on meille niin kuin nelosen keskelle ehkä enemmän hyötyä. Vaikka Annunen just niin kuin freesinä mielessä, hei kultamitali näin arvostaan, mutta meillä on Wallstedi, meillä on Söderblom sieltä Chicagosta, me ei tehdä Annusella mitään. Vaikka niin kuin fiilistä olisikin. Noi saatavilla olleet pelaajat aina vähän vaihtelee joka kerta. Joo, ja sehän on hyvä juttu. Sehän on tosi hyvä juttu. Just näin. Että se ei ole aina niinku sama. Mutta joo, Devilsissäkin oli mun mielestä aika vähän niin kuin ketään saatavilla. Eikö Bjugstad muuten oo? Mulla ei Bjugstad ollut alun perin mun listalla, mutta hei, Nick Bjugstad. Eikö Bjugstad on jenkki? Miksi mä luulin, että Bjugstad on tanskalainen? Outoa. Ehkä se johtuu tosta nimestä. Mutta joo, täällä oli vaan Vileni. Topias Vileni, 22-vuotias, top 6 pakki pienellä potentiaalilla. 22-vuotias. Voi kehittyä siihen kolmospakin rooliin, mutta ei nyt odoteta mitään ihmeitä. Mutta jokaisessa joukkueessa vaan ei ole semmoista mitään tykkiä, minkä voi ottaa tohon noin. Lenni Oliks Hämeenaho siellä? Menikö mulla ohi? Mun mielestä ne oli kiinnittänyt Hämeenaho. Mut mä voin katsoa vielä. Joo, ei oo kato Hämeenaho täällä. Jokainen NHL-joukkuehan voi suojella. Oliko se 6 hyökkääjää, 4 pakkia, 1 veskari? Lions Draftissa. Vai oliko 7 hyökkääjää ja 4 pakkia? Vai 3 pakkia? Joku chatista voi fact-checkaa. Mun mielestä se oli 7 hyökkääjää, 3 pakkia, 1 veskari. Voi jokainen jengi kiinnittää. Alright, Mayfield, Susi, Islanders oli kans vähän tämmönen huono. Engvall on ehkä paras, 29-vuotias, 81 kokonaisuus ja aika pienellä diillä, tommonen 3 milliä 5 vuotta. Itse asiassa aika hyvä diili, just 3-4 kentän äijäksi, että siinä olisi varmaan paras. Tai Holmströmi kanssa. Holmström olisi itse asiassa, mulla oli alun perin Engvall tuolla scoutattuna, mutta Holmström saattaa itse asiassa olla parempi, koska top 6 pieni. Sillä on parempi potentiaali, se on nuorempi ja vaan kokonaisuuden vähemmän. Eli otetaan itse asiassa Holmströmi tosta mieluummin mukaan. Onko ensi NRS 2v2-turnaus? Ei tiedä vielä. Bögvist on hyvä pakki. Missä jengissä oli Bögvist? Milloin hän on slapshot? Justhan tuli video. Nyt tulee muita videoita tässä, mitä? 4 videota. Nyt on iso juttu tulossa. Katulätkäturnaus, sitten on vähän muutakin tässä kokkailussa, että tulee vähän isompia videoita tässä seuraavat videot ja sitten slapshottia. Mutta Rangersissa mulla on täällä listalla. Mulla ei ole itse asiassa ketään. Okei. Eli, no, mutta Urho Vaakanainen, top 6 pakki. Siinä voisi olla Pärssinen. Halutaanko me Pärssinen vai toi Pajuniemikin oli? Alin top 6 hyökkääjä suuri. Ei ole kauheasti kehittynyt. No ei nyt tule mikään niinku organisaatio muuttava pelaaja missään nimessä. Ehkä Vaakanaisella olisi eniten kokemusta, jos me halutaan joku pakki siihen, tiedätkö, 3. parin rooliin. Pelaa kuitenkin hyviä NHL-minuutteja. Niin mä luulen, että Vaakanainen voisi olla tohon paikkaan hyvä. Let him cook. Sitten on Ottava. Ottava on helppo, Zetterlundi. Zetterlund on mun mielestä tosi hyvä. 4 millin diili, 3 vuotta, 82 kokonaisuus ja 25-vuotias nuori pelaaja, jolla on top 6 potentiaali. Eli jos se pelaa hyviä kausia, Zetterlund voi hyvin nousta jokin 85 plussaa. Tosta noin. Sitten, mikä tässä on idean tuli jostain? Melkein skippaisi alkuun. Mä voin vielä kerran selittää, jos tulitte, mutta muuten sitten laitetaan tohon nyt oikeesti äijä. Oi! Joka ikinen äijä nyt! Henkku, pikku Donatella. Mä tulos kattoo katulätkä J, mitä kuvakulmaa käytät. Huikeeta Benkku. Iso kiitos 2,50 sentistä. Mä tuun laittaa Instagramin muuten meidän katulätkä-aikataulut tässä tulevina päivinä. Varmaan huomenna jo. Pilli on helppo. Rasmus Ristolainen. Siinä ei ole kysymystäkään. Me otetaan Ristolainen tänne.
dominoimaan. Vähän iso diili, mutta näin. Mitä kuvakulmaa käy? Siis mä käytän klassista NHL:ssä, jos sitä meinaat. Niin, mun pitäisi selittää tää vielä. Siis tää on laajennusdrafti, tehtiin uusi joukkue NHL, jossa saa pelata vain pohjoismaalaisia pelaajia. Tässä on säännöt. Ei siinä sen kummempaa. Täällä vedetään laajennusvarausta. Seuraavana joukkueena on Pittsburgh Penguins. Ja hei, Penguins on kova chatti. Penguins on kova. Täällä on nimittäin... No täällä on pari junnua, mistä voi valita. Elmer Söderblumi on yksi mun lemppareista oikeasti IRL:stä. Äijän numero on 25, siis tää on 203 pitkä. IRL:ssä ihan yksi mun lemppareista. Mä voisin ottaa sen, tai sitten täällä on toi Ville Koivun. Koivun olisi suomalainen. Käytännössä samoin prospekteja. Mikäs ton? No itse asiassa Söderblom on top 6 hyökkään potentiaali. Söderblom on parempi potentiaali. Mä otan itse asiassa suoraan Söderblomin. Kiva saada vähän nuorempaakin äijää tänne sisään. Sitten San Jose. San Jose se ei ole kyllä oikea ketään. John Klimberg mä millään 4 millin pahvilla halua ottaakaan. Ja siinä muutenkin loppuu soppari, kun tossa on toi 1 vuosi jäljellä. Mulla oli ainoa täällä mun listalla eurooppalainen oli tää Carson. AHL top 2 pakki. Aivan jätettä, mutta tää oli mun mielestä ainoa skandidaat koko jengistä. Tai pohjoismaalainen, anteeksi. Eli siinä ei tarvi silleen miettiä enempää, että otetaan sieltä vaan tohon. Näin. Sitten St. Louis Blues. Täällä on, onko sulla päällä se, että se kamera seuraa kiekkoa? Ei, mulla on automaattista zoomausta päällä. Sundqvisti, jonka Timo Meier veti törkeästi MM-kisoissa. Eikö ollutkin? Ois melkein finaalikin voinut istua sivussa. Siis melkein oikein. Mun mielestä oli ihan sikamainen. Koval vauhilla polviniitti ja sitten poikkari siihen sivuun. Sundqvisti toivottavasti ei käynyt liian pahasti, mutta Sundqvisti tulee nyt tänne. Hyvä neloskentä rouhia. Hyökkääjä tänne näin. Tuomaan vähän kokemusta. Sitten, oliko Devilsillä Markström? En usko, voidaan kyllä tsekkaa. Meillä oli se Wallstedi kyllä aika hyvä. Sitten täältä Tampasta muuten tulee yksi meidän parhaista hyökkäistä. Björkstandi, eka tanskalainen pelaaja joukkueeseen. He. Tarvitaan uusi soppari sillä, mutta 8-4 kokonaisuus. Ihan loistava. Sitten on Toronto, ja Torontossakin on hyvä. Oliver Ekman Larsson. Eli sieltä johtava pakki Torontosta meille ja johtava hyökkääjä Tampasta. Vielä on jäljellä Utah, Vancouver, Vegas, Washington ja Winnipeg. Mennään vaikka Utahiin. Ensimmäisenä kun järjestyksessä mennään. Utahissa mulla on listattu Stenlundi, mutta onko... Stenlundihan on täällä jo edelleen tämmönen neloskentäkaveri, Kevin Stenlund, 28-vuotias. 79 kokonaisuus neloskentän pelaaja, mutta Utahissakaan ei ole vaan niinku ketään muuta. Että Pohjoismaista, että senkaan Stenlundi pitää ottaa. Meillä on aika paljon tommosia neloskentäjiä, mutta sitä pitää tradeien kautta kaikkien kautta vähän miettiä, että mitä noitten kanssa tekee. Hei, Vancouver on hyvä. Höglander. Täällä oli räty kans, mua kiinnostaisi tosi isosti räty, mutta jos me nyt mietitään järki edellä. Rätys olisi ihan sikan fiilistä, mutta rädyllä on top 9 pieni potentiaali ja Höglanderilla on top 6. Eli Höglanderista voi tulla kakkoskentän pelaaja ja rädystä kolmoskentä. Höglander vielä 3 on verran isompi, niin me otetaan Höglander nyt tähän franchiseen. Sitten Anderson, Vegas, William Carson, hei. William Carson todella iso. Yksi meidän, onko jopa paras sentteri, mitä me saadaan tästä draftista. Ruotsalainen kaveri siihen. Sitten on vielä Washington ja Winnipeg. Täälläkin oli helpot valinnat. Eli, no itse asiassa, täällä on Liljegren ja Sandin. Mulla oli scoutattu Liljegren täältä Capsista, mutta mä melkein haluaisin nyt ottaa Sandinin, kun se näkyy. Sandin on pidempään kiinnitetty vasen pakki. Sandin vanha, itse asiassa molemmat vanhoja Toronton pelaajia. Mäpä tykkään Sandinista enemmän, niin otetaan itse asiassa Sandin tähän näin. Ja Winnipegissä ei ole montaa pelaajaa. Nyqvist voisi olla vähän vanhempi, mutta meillä on paljon tommosia 82 nyt tullut. Niin me otetaan kupari. 25, ikä 25 ja 78 overall ja top 9 potentiaalia. Voi kehittyä kolmoskentän äijäksi. Eli siinä olisi hei meidän fantasia drafti. Mitä mieltä chatti tästä? Katsotaan. Anderson on ruotsalainen. Totta muuta. Niin kyllähän Anderson elittipakkina on parempi kuin Carsoni. Joo, ootte oikeassa. Tän takia te ootte täällä, hei. Te vähän herättelette, läpsäsitte kivasti. Kivasti, että herätys nyt. Okei, toi oli hyvä. Joo, itse asiassa Anderson oliko ainoa elittipelaaja koko draftista? Lambert Winnipeg. Oliko Lambertikin siellä? Mä en tiedä, onko Lambertti
Onko se kiinnitetty? On täällä itse asiassa. Lambert on top 6 ja Kupari top 9. Totta. Toi on muuten parempi toi Lambert. Heinollakin olisi täällä, mutta se voi kehittyä vaan kolmospakkiparia. Eli Lambertilla on kyllä paras potentiaali tuolta. Otetaan se pakkeja liikaa. Joo, meillä on 12 pakkia. Oot oikees. Mutta ehkä joitakin niistä pitää antaa kävellä. Meillä on vasempia laitahyökkäjiä vain 3. Niin. Se on kyllä, että meillä on ihan sikana pakkeja. Ehkä pitää joitain vähän niin kuin ottaa veke täältä. Ketäs on semmosia turhia? Mietitään nyt. Meillä on Lindeli, Ekholmi. Meillä on Anderssoni. Meillä on itse asiassa aika hyvä pakisto. Eli jos meidän ykköspari on Andersson ja Ekholmi, siinä on 2 ruotsalaista, ihan tykkipari. Ja 2 on vaikka Ristolainen Lundeli. Ihan Lindeli. Siis mehän voidaan pärjätä tällä joukkueella. Siis käytännössä joku Ekman Larsson olisi aika turha. Me ei niinku tehdä sillä mitään. Mut sit mä voin treidaakin näitä pelaajia, et ei niinku silleen tarvii huolestua. Kalle Jankruk, siis Toronton paskin pelaaja ollut monta vuotta. Mä niinku oikeesti vihaan tota Jankruk. Ei nyt ehkä paskin, mut kuitenkin. Torontossa ei oo kyllä prospekteja, Topi Niemelääkään ei oo. Joo, se on kyllä totta. Meillä on ihan sikan pakkia. Joku Ekman Larsson ihan turha, kun joku Määttä Jokihar voi ihan hyvin olla 3. parissa. Niin Vaakanainenkin ihan turha. Otetaan täältä pari prospektia itse asiassa. Eli, tai mieluummin vaikka Juuso Pärssinen Rangersista, kuin toi Vaakanainen. Meillä on pakit siis selvä. Sandinillakaan ei ole pelipaikkaa. Mutta täällä ei sit toisaalta ole ketään parempaakaan täällä Capsissä. Tää on mielenkiintoinen tää drafti. Joo. Sitten mä yritän pari pakkia ottaa täältä VK. Toi Carson nyt on ihan jätettä, sillä ei ole väliä. Vileeni, mutta sekin oli ainoa, joka oli sieltä saatavilla. Kyllä mä sanoisin nyt, että mennään tällä. Jos chatti voi sanoa vielä, apulaisgiemet voi sanoa vielä viimeiset, jos te tekisitte jotain erilailla, niin mä lähtisin ehkä tällä rakentaa sitä kokoonpanoa. Meillä on 9 sentteriä. Meillä on paljon sopimuksia sainattavana ja pakit meillä tulee tosi hyvät pakit tuohon ensi kaudella. Hyvältä näyttää. Kamo. MP Heinola ja Jets onnitellut. Niin selkeästi kertoo, että se ei ole varmaan jatkamassa sitten siellä. Alright. Vasempia laitureita lisää. Mutta tässä on free agency, että me voidaan tradeien kautta mennä. Se on kuitenkin hyvä, että me otettaisiin noita isompia assetteja, että esim. Mä pidän ton Sandinin täällä ja Ekman Larsson sama juttu. Eikö niin? Joo, viimeistellään varaus, mennään tällä. Meillä on kyllä senttereitä siis ihan törkeästi. Tukki, Holmströmi. Yes, let's go. Musta tuntuu, että me otettiin kyllä parhaat niinku assetit aika lailla joka jengistä, mitä me saadaan vaan Pohjoismaista. Ainoa pelaaja, mistä me ei saatu pohjoismaalaista, oli toi Buffalo. Eikö niin? Mutta Tukki tarvii uuden sopimuksen muutenkin, niin sen voidaan antaa kävellä. Okei, hei! Drafti, toi on tehty, toi meidän laajennusdrafti, ja nyt mennään heti varaustilaisuuteen. Tähän lähtee varaustilaisuudesta. Täällä olisi Jalokivi 1. Hei, meillä on 4. pikki. Täällä on, ja muistakaa nyt, mulla on rosteri, missä on sit varmaan seuraavaksi 4-5 kaudeksi aitoja prospekteja, mutta ekalle kaudelle nämä aina generoidaan laajennusdraftista. Eli tää koko varausklassi mun mielestä on Euroopasta saatu, tai ei kun tämmösiä EAN luoma. Niin, varaus. Eli meillä oli 4. pikki. Täällä olisi Markus Carson, eliittipotentiaali. Vitsi me haluttais se. Tai Nesterovi. Me saadaan joka tapauksessa, hei, pohjoismaalainen eliitti. Ei kun vitsi. Eihän Viro ole Pohjoismaa. Ei perkele. Eli joko me saadaan top 6 hyökkääjä Suuri tai Carsoni. No joo. Periaatteessa me voitais yrittää vaihtaa ylöskin päin ja ottaa Vanhanen siellä. Matias Vanhanen olisi kova. Niin, no se me saatais joka tapauksessa erittäin todennäköisesti. Treidas siihen 3. pikkiin. Treidasko chatti 3. pikkiin vai otetaanko me Vanhanen 4? Se 3 olisi niinku varma eliitti, että siinähän se olisi. Meillähän on noita assetteja, että Niin, jos me annetaan joku Brad Lambert siitä 3. varmasta eliitistä, niin se melkein olisi vörtti. Se Vanhanenkin on kyllä. Tuk lihoiksi. Alex Tuk, se on kyllä totta. Meillä on se tuolla noin. Mutta kato, ei sillä ole mitään vaihtoarvoa. Kun ei sillä ole soppari. Kato, niin ei sillä ole merkitystä. On muuten mielenkiintoisen näköinen tää rosteri. Okei, katsotaan. Eli 3. Ekman Larsson pois. Niin meillä on niitä pakkeja kyllä. Se on ihan totta. Ehkä tässä me voidaan käyttää yksi meidän pakki. Eli 4, 3. Meidän pitäisi olla aika lähellä. Ja nyt kun meillä on niitä pakkeja 1 000 000, niin nyt käytetään just joku tähän.
Eli meillähän tulee olemaan Ekholmi ja Andersson, sitten Ristolainen, Lindeli ja sitten Määttä Jokiharju. Yes. Eli me voidaan hyvin antaa Ekman Larssonin kävellä. Noin. Ottaako ne Ekman Larssoni suoraan tuohon 3? Musta tuntuu, että tää on aika reilu diili. Meneekö läpi? Se on hylätty, mutta musta tuntuu, että me ei ihan... Me ollaan kuitenkin varmaan aika lähellä. Mutta Ekman Larssonille ei lähde mielenkiintoista. Eli ne arvostaa sitä ruotsalaista eliittiprospektia siellä. Me voitaisiin antaa Helenius sieltä, Pyyhtiä, tiedätkö just joku tämmönen. Vilenillä me ei tehdä mitään. Top 6 pakki pieni on potentiaali ja 73 overall. Se ei varmaan ihan hirveästi voi nousta tosta. Me otetaan toi hylätty. Mä voin kokeilla antaa ne Tukinkin oikeudet, jos se nyt pelastaa sitä homman vielä, mutta Alex Tukki, otetaan toi Tukki vielä tohon. Ei edelleenkään mene läpi. Kato tässä normifranchisessa mä laittaisin tähän jonkun 7 päälle, mutta tässä mä vaiheessa sitä pois, niin nyt pitää katsoa pelaajista suoraan. Kyllä aika paljon pyytää. Periaatteessa mä voisin sieltä Pyyhtiänkin vielä. Alin top 6 hyökkääjä. On potentiaali. Se voisi kyllä nousta hyväksi 3. kentän 4. kentän äijäksi. Mutta se, että mä saan varman eliittipelaajan, niin mä melkein mieluummin, ja sentteri vielä, mä melkein mieluummin ottaisin se. Että mä annan Pyyhtiän tää. Jos tää ei mene läpi, niin me otetaan vaan kuka ikinä 4. Joo. Me otetaan se vanhanen 4. Ne rupeaa pyytää jo sen verran paljon. Eli mennään simuloidaan valintaan 4. Joo, Carson meni just meitä ennen. Tuossa kävi nyt ikävästi, mutta ei voi Joka mitään. ikinen äijä nyt! Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Se on Luke, eikä Luceder, naurahtava hymiö. Eikö sääntö ollut, että ei saa treidaa Ei kun totta! Hei! Totta! Niin mä en saanut treidaa Okei, sori! Hei, tästä pitäisi melkein tehdä jo. Mitä helvettiä? Onneksi se mennyt muuten läpi. Jumalauta. Niin me ei saa treidaa varausvuoroja. Meni, sori! Herättely. Okei, no niin, ei mitään. Lähdetään, unohdetaan toi ja äsken tapahtui. Ihan täys aivopieru. Joo, mä treidasin sitä omaa varausvuoroa siellä. Noniin, ei mitään. Me otetaan vanhanen. Me otetaan vanhanen täältä. Top 6 suuri. No, täällä olisi 2 eliittiä. Tuntuu vähän pahalle, että me ei oteta Nesterovia tosta, mutta me luotetaan Matias Vanhaseen, eikö niin? Luotetaan Vanhaseen, ja siinä on aito prospekti kuitenkin. Siinä on vähän enemmän fiilistä. On täällä jotain aitoa selkeästi. Noniin, Chicago GM mä ties säännöt. Tuo oli ihan käsittämätöntä. Meidän pitää tässä franchisessa muutenkin kiinnittää paljon enemmän huomioon noihin. Vitsit onkaan pitää olla muuten hereillä, ettei käynyt mitään vahinkoa. Mulla on niin ollut tapana aina vaihtaa tehdäkseni varaa. Se on ollut mun ykkösjuttu tehdä noita diilejä. Okei, 2. Me ei olla voitu vaikuttaa mitenkään meidän skauttaukseen tähän asti. Katsotaan, onko täällä varmoja eliittipelaajia. Ei oo. Ehkä me mennään sijoituksen mukaan. Eli... täällä olisi potentiaalisesti eliitti, mutta täällä olisi niinku eliitti suuri. Eliitti keski. 4, mä otan riskin nyt. Eikö niin, meillä olisi se Pohjoismaat-sääntö. Katsotaan joku pohjoismaalainen, eli Sjögren. Sjögreni on skautattu 1/5 eliitiksi. Eli ei ole varma eliitti, vai 1/4. Mutta siinä olisi korkein mahdollinen pohjoismaalainen. Eli otetaan itse asiassa tää. Kenet otit Krakenista? Kuka me otettiin Krakenista? Katsotaas. Kuka me otettiin Krakenista? Muistaako chatti? En mä tiedä. Nyt menee kyllä sekoiluksi tää homma. Mut Sjögreni top 9 hyökkääjä. No, en mä tiedä. 2. kierroksella. No voi olla parempaakin, mutta ei se nyt niinku huonoa. Mennään drafti tästä näin. Se on Luke eikä Luceder. Okei, iso kiitos. Lukeder 2 eurosta. No niin. Sori, mä en tiedä kiitinkö sua. Tossa oli vähän sekoilua tuossa äsken. Ei kun niin, joo totta. Krakeni ei ollut tuossa varaustilaisuudessa. Me annettiin Krakenin mennä pois, koska ne on uusin NHL-seura. Yleensä uusin NHL-seura, varsinkin kun se on niin uusi, niin ne ei joudu olemaan siinä draftissa mukana. Eli korkein, no täällä olisi heti niinku scouttien suosittelema seuraava, olisi Pohjoismaasta ruotsalainen Raftheim. Eli otetaan Raftheimi, AHL top 2 suuri. Ei kyllä valitettavasti mihinkään. Se on fakta nyt, että kun me ei voida treenata näitä varausvuoroja pois, niin meidän scouttauksen pitää olla kunnossa ensi kausille. Se on vaikea mennä tälleen niin kuin sokkona. Taas Sunkvisti. Somervuori. Jere Somervuori, 17-vuotias, eliitti pieni, skautattu 2/4. Otetaan tosta riski. Voiko se olla joku isompi? Alin top 6. Kato. Siis eliitti pienestäkin voi tulla vaan alin top 6 pieni, jos se on skautattu huonosti. Toi on kyllä villi. Eli simuloi. Mä en tiedä, miten tää ekan vuoden drafti menee, kun täällä on niinku joitain aitoja ja sit joitain ei. Very interesting.
Mutta sitten oliko vitosrundi, Pavlikki, joo ei, Numminen. Niklas Numminen on aika hyvä. Tämähän on ihan niinku, tää on ihan hakuammuntaa. Mä luulen, että mä otan vaan korkeimman pohjoismaalaisen aina ja sit toivotaan, että osutaan lottovoittoon. Eikä siinä sen kummempaa. Numminen, sekin on AHL top 2 suurella potentiaalilla, eli AHL-pelaajan potentiaalilla. Eka drafti menee kyllä vähän vihkoon. Mutta me saatiin Vanhanen, hei. Se on puoli voittoa jo melkein. Täällä on Altorni, lisää ruotsalaisia. Ruotsalaisia nyt tulee kyllä tosi paljon. Sekin on AHL top 6 ja meillä on vielä toi 7 tuolla jäljellä. Treidataan 7kin johonkin fiksuun. Kyllä tuolla on aika paljon aitoja. Niin kyllä, mä itse asiassa luulin, että tää oli täysin generoitu, mutta kyllä täällä on yllättävän paljon aitoja. Tässä ekassakin draft classissa. Tosiaan siis seuraavilla on tosi paljon aitoja. Sundqvisti. Joo, mennäänkö siellä? Leo Sundqvisti, lisää ruotsalaisia. Näin kyllä suorittanut. Sekin on AHL top 2. Noniin, siinä oli koko varaustilaisuus. Ja nyt mennään kiinni tästä meidän pelaajiin. Ja jännä nähdä. Mä jopa niinku chatti, apulais GM, mä jopa mietin, että ekalle kaudelle niin me lähdettäisiin todennäköisesti luomaan niinku häviävä rosteri, jotta me saadaan niitä korkeita varausvuoroja, jota me tullaan väkisin tarviimaan, että me voidaan ikinä voittaa Stanley Cup meidän pohjoismaalaisella joukkueella. Eikö niin? Mä mietin tätä, mutta me saatiin kyllä yllättävän hyvä, varsinkin pakista tosta varaustilaisuudesta. Et katsotaan nyt vähän, että miten tää tulee niinku menemään. Mitä maita sulla on tässä käytössä? Pohjoismaat. Tanska, Ruotsi, Suomi, Norja ja Islanti, jos Islannista tulee joku pelaaja. All right. Joo, ensi kauden draftissa on, no siellä on McKenna, joo, mutta meille tähän franchiseen, niin siellä on tää Stenberg. Stenberghän me haluttaisiin ensi vuoden draftista. Stenberg olisi kyllä melkein pakko saada tähän näin. Rasmus Andersson, siirron estävä lauseke. Mä en kyllä oikein kellekään halua antaa näitä lausekkeita tästä näin, koska mä tarviin näitä pelaajia niin trade-asseteiksi jossain vaiheessa. Toivottavasti se hyväksyisi 6 miljoonan sopparin ilman, että me annetaan sille toi no trade clause. Se olisi aika kiva. Tukki tosiaan voidaan antaa kävellä. Sitten Pate Laine. Tuus Pate tänne näin. Pate haluaa 5,6 miljoonaa 4 vuodesta. No, mä annan 5,2. Pate ei ole kyllä tämmöisiä näyttöjä ollut oikeasti, mutta saattais pelissä vielä 85, niin mä elän sen kanssa. Lidlillä on no trade clause. Mä en muuten kauheasti kattonut näitä. Mä näin, että joku kirjoitti chattia, että kato, kello on no trade clause, mutta mä oon kauheasti kiinnittänyt niihin huomiota. Mutta ei ole itse asiassa oikein kellään pelaajalle, että sillä ei ole hätää. Kotkaniemellä on Ekman Larssonilla Määtällä, tommoset puolikkaat. Lindell on ainoa, jolla on täys. Björkstandi ehdottomasti solmitaan. Sekin pyytää 5 milliä. Itse asiassa kiinnostusorganisaatio on aika iso. Björkstandi haluaa pelaa Pohjoismaissa tanskalaisena. Unelma nähdä. Otetaan 4 vuotta 4,6 milliä tosta. No ihan hyviä diilejä. Mikä ongelma Ruotsin pelipaidassa? No se on vähän erilaista. Ei aina tarvi olla semmonen hikinen, tiedätkö benchihyppy tai joku. Vähän erilainen. Erilainen forfitti. En mä nyt niinku normaalisti Ruotsin pelipaitaa kyllä ostaisi. Kyllä se nyt silleen. Oli 2,4 milliä tosta Erik Haula. Sitten Ristolainen, joo. Muilla taitaa ollakin. Itse asiassa aika lailla sopparit. Stenlundi. No mietin, että neloskentää ei. Mun pitäisi varmaan laskea, että kuinka monta hyökkää ja pakkia mulla on, että ketä mä oikeasti tarvii. Okei, nyt mä menin flirttaile, puhuu Pyyhtiän kanssa. Sitä me ei tarvita. Me otetaan suoraan RFA tohon. Mä otan nää RFAt täältä. Otetaanko Vanhanen suoraan? Se on kyllä 65 kokonaisuus. 17-vuotias. Herran jumala. Eihän 17-vuotiaista pelaaja saisi oikeasti draftata. Tässä taisi olla vähän tuo ensi kauden pelaajikin oikeasti mukana. Mutta joo, odotetaan, että Vanhanen kehittyy tuolta. Siitä tulee kyllä jossain vaiheessa tässä franchisessa ihan huipputekijä. Meillä pitäisi tulla kyllä hyvä prospect pooli tähän turnaukseen. Mä voin sainaa nyt nämä kaikki pelaajat, ketä mä otin. Täällä on AHL-nimi, jos ei muita sitten. Eikä Sundqvist ja Stenlundin vaan niinku vuoden soppareille, että mä en niinku suurimmaksi. Mä en niinku pidempään halua sitoutua niihin. No Stenlund 1,5 milliä. Meillä tulee kyllä olemaan palkkakattoa aika paljon, että se nyt ei silleen. Katsotaan noin mun hyökkäät. Eli lasketaan nyt meidän kentälliset. Sun ensi vuoden draftissa on 2 McKennaa. Miksi on 2 McKennaa? Eikä oo. Miksi on 2 McKennaa? Mitä ihmettä? Eihän tossa draftissa ollut McKennaa. Mitä jengi sekoilee? Miksi olisi 2 McKennaa? Mitä helvettiä? Okei, mutta
Sitten jos on, niin sit on. Sit mennään sillä. Okei, no mut siis hyökkäät. Täällä on Patrik Laine, Lehkonen, Björkstandi, eli siinä on 3 hyökkääjää, Luostarinen 4, Höglander 5, Kotkaniemi 6, Zetterlund 7, Haula 8, Holmström 9. Joo, me itse asiassa tarvitaan Stenlund ja Sundqvist ihan tonne neloskentän ukoiksi, että joo, solmitaan ihan hyvillä mieli. Mut mä en ymmärrä miksi olis. Ei siinä kokoonpanossa ainakaan kahta McKennaa. Liikaa NHL-pelaajia. Niin menee fiilis maasissa pelaa AHL. Niin, mutta mä voin treidaakin noita, että se ei silleen haittaa. Mä voin just täkkää niitä draft-pikkejä, mitä ikinä. Valsteed oli kyllä aivan loistava saada tonne maalivahdeksi. Pidetään Klangikin tossa noin. Okei, siinä on meidän movit nyt. Katsotaan, hyväksyykö kaikki sopimukset. Ja Pate Laine haluu rahaa. Pate, hei! Tämähän on totaalinen farssi. Mitä sä luulet, niinku? Kuka sä luulet olevas? Minun on hylättävä tarjouksesi. En edes solmia jatkosopimusta noin pelillä rahasumma. Luuletteko te, että täällä on rahaa niinku, kuin muille jakaa täällä organisaatiossa? Ei herran jumala Laine. Eli Pate Laine. Okei, no se kiinnostus seuraa ei ole kyllä kauhean iso. No saat sen 5,5 milliä 4 vuotta. Mut sit olisi Pate paras tehdä tulosta. Nyt on aika ylihintaa kyllä Pate Laineesta. Björkstandille mä maksan vähän enemmän mielellään. Maksan mielellään. No joo, 5 milliä 4 vuotta antaa mennä sillä. Patelle rahaa, jep. Teki 5 maalia viime kauden mestaria vastaan. Onpa vaikee peli. Pate on kyllä. No onpa vaikea peli. Noin. Pate voi vaan pyytää 5,5 milliä ja sit sanoo, että onpa vaikee peli. On se semmonen. Meillä on hei 15 miljoonaa free agency, jos me tarvitaan jotain. Mut meillä on oikeesti siis, eihän meillä ketään tähtihyökkäjiä oo, mut meillä on niinku hyvä pakisto. Ihan ok. No ei nyt mikään hyvä hyökkäys, mutta ihan ok. Katsotaan mitä tulee. En mä nyt niinku väkisin rupea häviämään, mut se on huono olla semmonen, tiiäksä, välimallin joukkue, että sä ehkä pääst playoffeihin tai sä ehkä siinä sijalla 16-17 just playoffeja ulkopuolella. Me ei haluta sitä. Et jos se näyttää siltä, että me ei niinku mitenkään olla selkeästi playoffeissa, niin sit me ruvetaan vähän häviämään ihan suoraan niinku puolesvälis kautta. Eikö niin? Se on niinku melkein pakko tehdä. Pesonen taas vauhissa. Mitä täällä jengi huutaa Pesosta, vaikka just ollaan niinku aloitettu tää? En täällä mitään Pesosia. Mites muuten nämä omistajan tavoitteet? Eikö nää mennä kauden? Nyt meillä on tää omistajatilakin päällä. Olen hyvin tyytyväinen siihen, mitä olet tehnyt tämän seuran hyväksi. Jatka samaan malliin. Kattokaa, no omistaja on tyytyväinen. Ehdota seuran vaihto, päivitä ja ylläpidä. Niin meidän pitää laittaa nämä kaikki joukkueen myymälät ja kioskit. Ja... Tää on ihan hauskaa vaihtelun välillä tehdä näitä. Just näissä tehdyissä jengeissä niin me voidaan laittaa tää päälle. Tuloslaskelma. Ei helvetti, tulot ja kulut. Me voidaan laittaa tää sitten jengi alus, eikä tässä vielä mitään. Muokata peli, areenan muokatus, täällä on vaikka kaikkea. Mut joo, sit mennään ehdottamaan, hei, kiinnittämään vapaita pelaajia. Seuraavaksi. Voitko lopettaa liven? No en kyllä mielellään. Näin, sitten on Kopitar, hei, eihän Kopitar ole pohjoismaalainen, mä innostuin jo. Smaltsi, Jenner, Bentruba, Claude Kuzmenko, Sukkarello, hei. Sukkarello. Siinä jos me halutaan Sukkarello, niin täällä olisi norjalainen. Kyllä me nyt periaatteessa tää palkkakatto pitää katsoa johonkin. Siellä on paras mahdollinen pohjoismaalainen Sukkarello ihan kevyesti. Niin kyllä me nyt varmaan Sukkarello kiinnitetään tähän näin. 2 vuotta 4,4 milliä. Sitten jos se ei lähde, niin me vaihdetaan se veke. Eikä siinä sen kummempaa. Otetaan Sukkarello. Pikku diililtä. Meillä on kuitenkin tätä rahaa heittää tällä hetkellä aika hyvin. Hävittä halle, niin menee moti tästä striimistä. No kyllä, hei, kyllä siis. Kun joukkueet lähdetään rakentaa, se on fakta. NHLskin niinku 5 joukkueet hävii tahallaan joka kausi. Siis se on mitä se on. Torontokin hävisi loppukauden tahallaan, ne sai mäkkemmä. Se on se mitä sä teet, kun sä lähdet rakentaa joukkuetta. Katsotaan joutuuko sitä tekemään. Ehkä joutuu, ehkä ei. Se on ehdottomasti paras tapa lähteä rakentaa sen draftin kautta. Sitten voi mennä muualle, jos se ei kiinnosta. Okei, mutta eiköhän tossa... Täällä ei oikein oo mitään muita, jolla on arvoa. Eli täällä on niinku... 82, 81. Aika turhaan mä tiedätkö, otan Kasperi Kapasta sainaan, kun meillä on nyt 4 äijä valmiiksi. Ja sit näillä ei ole vaihtoarvoakaan ihan hirveästi. Niin ehkä mä mieluummin pidän sen palkkakaton vaan, kun sainaan näitä pelaajia. Mä toivon vaan, että se Sukkarella sit tulee. Se maalivahteikaan niinku... No täällä olisi Markströmi. Täällä olisi Markströmi periaatteessa kakkosveskariksi.
Mut meillä on sit Wallstead, meillä on se Söderblumi, molemmat kehittyviä, niin en mä koe, et sekään on niinku tarpeellista kuitenkaan. Onko Pate jengissä? Kasperi Kapanen taitaa olla auki. Joo, mutta Kapanen ei kuitenkaan kehitä meidän rosteria niinku ihan hirveesti. Meillä on niitä 82 kuitenkin aika paljon tuolla joukkueessa, ketä me laitetaan sinne askiin. Edvinsoni vapaana. Se oli RFA, eli toi omistaa sen oikeudet, toi Detroitti. Okei, hei, Sukkarilla tuli jengi. Come on, toi oli iso. Hyvä jätkä! Annetaan Sukkarille pieni. 54 pistettä viime kaudella. Siinähän tulee olla yksi meidän parhaita. Ja onks nyt muokata pelipaitoja? Oliks tää niinku... Mikäs tää muokata pelipaitoja oli? Katsotaan. Mä oon unohtanut nää omistajatilat. Niin mä voin muokkaa näitä paitoja milloin vaan. Tää on hyvä. Jos ei tuu tulosta, niin me vaihdetaan meidän paitoja. Toi on muuten loistava. Jumalauta. Oliks toi viimeksi, kun me ollaan tehty näitä? En mä muista. Joukkojen sijoitukset ja myynnit. Aseta hinnat. Noniin. Hei, paljon maksaa tulla Pohjoismaalle sisään? Pelaaja Rasmus Andersson pelipaita. Kuka pelaaja myy? Herran jumala, mitä hintoja. Mitä helvettiä. Lapsilta pyydetään 150 pelipaidasta. Fanipalaute on mahtava. No jos fanit maksaa, hei, niin antaa olla. Oi. Matias Ekholmi. Lindeli. Laitetaanko se Suomessa? Suomen hinnat ylös. Täällä on jengi tottunut vähän kalliimpaa. Lindelin paita maksaa ekstraa nyt. Ei auta. Oi jumalauta. Esasti joutuu maksaa pari euroa lisää. Miksei muiden pelaajia voinut laittaa? Oi saatana. Olipa loistava. Päivitä ja ylläpidä. Mä en tiedä, pitääkö tässä vielä. Päivitään. Meillä on varoja jäljellä 1,3 milliä. Hei, joukkojen myymällä pitää fanin, merchia pitää olla. Päivitetään, joo, päivitys meneillään, just näin, käytetään parkkipaikka. Se on ärsyttävää, kun te menette hallille siellä parkkipaikkaa. Kyllä niinku Team Pohjoismaassa niin ehdottomasti tarvitaan parkkipaikat. Kertoo samaa mieltä. Sitten on... meillä on vielä 0,4 miljoonaa budjettia. Aitiot. No aitiot, hei, jengi tulee käyttää aitioihin rahaa. Mut itse asiassa oli 100/0. Vessat ei toimi. Korjaa, ei toi pitää fiksaa. Ja nyt meillä ei ole areenan budjettia enää. Noniin, siinä meni. Jengi on vähän enemmän tyytyväisiä, kun vessa vetää. Ei läiky yli. Vessat viimeis. Oi. Katsotaan, ostaako kukaan Lindelin pelipaitoja. Mä oletan, että niinku numerot näkyykin sit jostain. Katsotaan, millainen jengi meillä on paperi tohon ensi kauteen lähettäis. Toi on vähän... Niin. Me periaatteessa voitais tehdä jotain tradeakin, jos me saatais niinku muitten joukkueiden ykköskierroksen varauksia. Et sekin on mahdollista. Omistajan odotukset. Hei GM Tammenpää. On uusi kausi, joten mennään suoraan asiaan. Olen asettanut tulevalle kaudelle tavoitteita, jotka haluaisin sinut saavuttavasi. Noniin, katsotaan. Haluan meidän ansaitsevan vähintään 78% odottamastani 4 millin voitosta. Okei, selkeä. 80% voittoa, joo. Haluan 34 loppuun myytyä areenaa tänä vuonna, jotta kotikaukalomme saa uskottavuutta. Kyllä, hei, eka kaus Pohjoismailla, niin jengi on hypeis. 95, haluan meidän myymään 95% saatavilla olevista kausikorteista. No on kyllä kovaa tavoitetta. Ja joukkojen kemiaa 5 yksikköä. No niin, omistaja, mennään rakentamaan näitä. Mut joo, hei, muokataan ketju, katsotaan millainen joukkue on tässä tulossa. Eli jotain päävalmentaja pois ja sitten on... Joo, Klooni, nyt mennään draftin kautta. Mut joo, ykkössentteri, siis, no siis hyökkäys on aika sontaa, mut meillä on niinku tasapaksu jengi. Silleen niinku tietyllä tapaa. Mut tää on vähän, että lähdetäänkö me nyt oikeesti niinku, mitä me lähdetään tekemään tämän kanssa. Meidän pakisto on jopa niinku liiankin hyvä tietyllä tapaa, eikö niin? Rasmus Sandin on ylimääräinen ja Ekman Larsson on ylimääräinen. Mä ehkä lähtisin vaihtaa niitä ja ottaa suoraan niinku Suomi ton alakerran pakkipari. Anderson on kyllä, siis me saatiin tosi hyvällä diilillä sen, mä melkein haluaisin pitää sen. Mut joku Matias Ekholm, se on hyvällä diilillä, mut joku contender varmaan haluaisi sen. Mä saisin ehkä jopa niinku jonkun ykkösen siitä. Wallstead nyt on ihan lottovoitto. Mä mietin vaan lähinnä tätä strategiaa, että tässä on niinku... Onks tää vähän turha lähteä yrittää voittaa täällä? Mä ehkä simuloisin 20 peliä. Ihan vaan, että jos tiiäksä, tää on joku hidden game jengi, että sit se ei mene niinku hukkaan. Luostarinen top 6 hyökkääjä. Niin mä ehdottomasti laitan isoja potentiaaleja tänne ylös. Toi ykkönen...
Tuo ykkönen, missä on Lehkonen Luostarinen laine, kuulostaa aika kivalta. Ja sit kakkonen, Haula Sukkarella Björkstad sais +5. Mä jopa mieluummin laittaisin Kotkaniemen, joka saa myös +5, koska se on vähän nuorempi kuin Haula, se voi kehittyäkin tästä vielä. Björkstandi, Höglanderi on top 6 hyökkääjä. Pitäisikö Höglanderille antaa jopa kakkoskentän rooli? Ehkä ei. Ehkä ei kuitenkaan. Me halutaan kuitenkin voittaa niitä pelejä. Ja sen rooli on kuitenkin kolmoskentässä, että se pelaa omaa rooliinsa. Setterlund kolmoskentässä. No kyllä mä oon itse asiassa aika tyytyväinen tähän ei nyt mikään tähtipainotteinen jengi, mutta ihan ok. Meillä on Sundqvist tuolla. Ehkä Sundqvistinkin tilalle joku vasen laita, mutta periaatteessa toi nelonenkin on ihan fine. Alright. Katsotaan, mitä tekis apulaisGM tällä. Sitten joukkueen kapteeni täällä Ekholmilla C. Kyllä mä sanon nyt hei, että tällä, missä muuten kotihalli? Missä on kotihalli? Ei oo mitään, siis sijainti on Eurooppa. Voidaan sopia, missä meidän kotihalli on. Ei oo niinku mitään, ei oo puhuttu siitä. Ollaanko ympäri Eurooppaa? Me ollaan semmonen siirtymä joukkue. Välillä Hartwallilla, välillä jossain Klubenissa, välillä Syyrihissä. Me mennään 3 varakapun taktiikalla. Arsi Lehkonen on 1 varakapteeni, Risto Laine on hyvä varakapu ja... Kuka olisi 3. varakapu? Joku kokenut äijä. Mä en laita sitä Ekholmia, kun se voi lähteä pois. Rasmus Andersson. Andersson voisi melkein olla kapteeni. Mä en usko, että se on lähes nimittäin yhtään mihinkään. Näin, kyllä taitaa olla Lahti. Eli ollaan niinku sirkus. Joo. Liikkuva sirkus, se on loistava. Hei, onks niitä kausikortteja myyty nyt? Mitä helvettiä? Promot. Mitä? Nyt pitää promoni saada jengiä hallille. Hei, eka peli Winnipeggiä vastaan. Nyt on Esa Lindell bobblehead. Me myydään Esa Lindelin pelipaitoa iso... Voit muut laittaa automaattisesti. Iso Lindell pitää noita lähteä myymään. Okei, eli meillä on muutama pelaaja, josta me halutaan päästä eroon. Katsotaan löydetäänkö me suoraan tradeja niille. Eli yksi oli... Mua kiinnostaisi mitä mä saisin Ekholmista. Ihan mielenkiintoista. Ketä tarjosi? Horkov, Silovs, kakkonen Blomqvisti. Mä saisin niinku 2 tosta Ekholmista. Mä saisin William Carsonin. Mä saisin chatti William Carsonin 2. Tai Ekholmista. Mutta ei sillä ole kyllä samaa arvoa sit toisaalta. En mä ehkä tekisi tota. Ne halus antaa ton Hillin paskadiilikin siihen kylkeen, josta mä en oo kyllä niin tyytyväinen. Mä melkein halusin pari ykköstä tälle kaudelle. Ihan sen takia, että mä haluun, toi iso drafti tulossa, mä haluun niitä ykköskentän varausvuoroja. Voidaan muuten katsoa, te sanoitte, että täällä on 2 McKenna, niin katsotaan. Mehän nähdään täältä, eli... Ja sit meidän pitää ottaa ne scoutit muuten, sekin pitää. Ei nyt pitää muistaa se. Tässä on paljon juttuja, mitä pitää muistaa. Eli jos me aloitetaan siitä, että toi kykyjen etsijän toimeksianto. Mistä me nähdään ne seuraavat, ketkä on näitä varausluokka. Tuosta. Nähdään tää varausluokka. Miksi jengi sanoo, että täällä on 2 McKennaa? Mä en tiedä, mitä te sekoilette. 1 McKenna täällä on. Ja Stemberi. Siis Stemberi me halutaan. Jumalauta me halutaan se Stemberi. Sitä nyt ei tarvitse skautata. Mutta jos me puhutaan jokin 10, täällä on Vikko Björkki. Joo, kyllä Björkki tai Stemberi eka vuoden draftista. Jompikumpi on pakko saada. Ruotsin ykköskentän pelaaja. Ruotsin ykköskentän pelaaja. Oli kuitenkin tossa myös kisoissa justiin. Mut joo, Oliver Ekman Larsson ja Sandin. Pari ruotsalaista, niin jos niistä saadaan jotain pikkejä, niin mä olisin aika tyytyväinen. Eli Ekman Larsson 3, aika hyvä. 2 tarjoaa Penssi. Joo, kyllä hei. 2. kierroksen varaukseen Oliver Ekman Larsson. Mä oon aika tyytyväinen tohon. Sieltä tulee joku Heissikin takaisin. Kuulostaa pohjois-amerikkalaiselta, mutta se voi lentää sinne farmiin sitten. Sitten on Sandini. Meidän farmi pelaa edelleen. Farmissa ei ole mitään sääntöjä. Sandinissa me saatais 3 ja 4. Otto Stenberg, hei. Otto Stenberg Sandinista. Toihan on muuten mukava diili. Ja 5. kierroksen varaus päälle. Top 9 suuri. Stenberg on ollut hyvä ruotsilainen noissa junnukisoissa. 20-vuotias 75. Siitä voi tulla 3. kentän äijä. Joo, sinne farmiin kehittymään ehdottomasti. Jes, hyväksytty. Noin. No toihan oli loistava. Toihan oli muuten ihan loistava. Eli simuloidaan nyt 20 peliä eteenpäin ja sit katsotaan, jos tää menee niin keskinkertaisesti kuin mä ajattelinkin, niin sitten me tehdään vaan semmonen juttu. Mä nostan muuten Heleniuksen NHL. Sitten me tehdään semmonen juttu, että me myydään vähän meidän pelaajia. Me laitetaan ruvetaan häviä otteluita, mutta katsotaan miten lähtee. Eli NHL, jos Temper AHL, Hayes AHL, sitten Sundqvisti,
Ketäs me olisin nelosessa? Eikö ne tässä aika lailla ole? Söderblom, Sundqvist ja Holmström. Jep. Ei kun hetkinen. Tee lisää kokoonpanosiirtoja. Joo, ei Sundqvist lentää AHL. Noin. Toi on hyvä. Sakkoa. Mikä sakka? Mikä sakko? Mitä sakkoboksia? Saako muka vielä vaihtaa pelaajia pois? Miksi sä trade? Miksi sä sais treidata? Hei, siis säännöissä et sainattuja UFA-pelaajia. Siis jos mä vapaista pelaajista siis sainaan pelaajan, niin sitä ei saa treidaa pois. Mut kyllä mä nyt noita, ketä mä varasin tossa. Jumalauta. Mikä sakkokassa? Hei. nyt ei. Toi niinku meinaa sitä, että jos mä sainaan niinku pelaajan free agencysta. Tee niinku sopparin, niin sitten saa vaihtaa sitä veke. ei tässä vielä ole mitään sääntöä rikottu. Mä meidätte olla kyllä lähellä sen draftin kanssa. Noniin, sit uudestaan nämä kentät. Ja nyt voitte chatti sanoa, kuinka monta peliä tää joukkue voittaa runkosarjassa. Kiinnittäkää huomioon, että mä voin lähteä sekoilemaan tämän kanssa. Mutta jos me voitetaan joku 15 peliä eka 20, niin kyllä mä nyt sitten katon, mihin tää joukkue voi riittää. En mä nyt usko, että semmoista tapahtuu, mutta tiedätkö kuka tietää, ei sitä tiedä. Ekholm, Andersson, Ristonen, Lind. Siis pakisto ja veskaria meillä periaatteessa voisi riittääkin, mutta mä katson vielä ketä YVL pelaa. Siellä on Laine keskushyökkäjänä. Mitä ihmettä, coachi? Meidän pitää katsoa toi meidän coachitilanne. Keskushyökkäjä ja Luostarinen ykkös-YVL. Max 30. En mä olisi siitä edes niin surullinen siis oikeesti. Meidän pitää kuitenkin saada sitä draft-pickia. Björkstandi menee tonne. Arsi Lehkonen menee maali eteen YVL. Scoutit. Joo, scoutit. Tehdään YVn kanssa, mennään scoutteihin. Sitten 2. Kotkaniemi. Joo, Lehkonen pelasi ykkös YVtä. Eli me laitetaan tänne. Ketäs? No Zetterlundi. Eiku Höglander oli kehittyvä nuori. Annetaan Höglanderille YV-aikaa. Eikö itse sehän oli siellä jo valmiiksi. Eli nyt ei oteta sitä. Täällä olisi vaikka... No sitä Zetterlundiakin mä mietin. Sekin oli 25-vuotias. Eli otetaan... Tai Sukkarello, jos me halutaan voittaa muuten pelejä. Sukkarellahan ei ollut nimittäin ykkösyyveellä. Joo, otetaan Sukkarello kakkosyyveelle. Ja sitten mä laitan viivaan ton Zetterlundin. Tässähän meillä on visio. Näin. Ja sitten... Olisiko, että Eklund pyörittää tätä, tai toi Ekholm pyörittää tätä pakkaa. Vielä kun se on kuitenkin tässä joukkueessa. 11 voittoa, terve. -3 nyt kakkosyyveen, mutta ei anneta se häiritä meininkiä. Alright, sitten ne scoutit. Ja nämä scoutit on nyt iso, hei. Nyt katsotaan scoutit. Näistä mä oon saanut paljon. Mä saan koko aika paskaa niskaa, että mitä kun ei jätkä saa mitään aikaa näiden scouttejen kanssa. Mua rupee ärsyttää se. Oikeesti. Näinköhän tässä nyt ihan oikein. Joten nyt nyt mennään scoutti-osastolle, eli palkkaa henkilökuntaa. Mitä nyt etsii ne scoutit vaan täältä, eli kykyjen etsijän toimeksianto. Jes, me mennään tänne näin. Ja sitten me annetaan, jos meillä on liigas 2 coachia, ja mehän nyt tarvitaan paljon scoutteja Pohjoismaista, eikö se ole semmonen juttu? Eli olisiko meidän taktiikka semmonen, että mä rupean scouttaa kaikista noista Pohjoismaan liigoista? Onko siinä niinku visio? Ei me tehdä näillä Pohjois-Amerikan scouteilla niinku mitään. Eli mä annan monoa näille niinku VHL-scouteille, OHL-scouteille. Totta kai sielläkin voi olla pohjoismaalaisia. Mutta eikö ne suurimmat osat... Se olisi kuitenkin aika tärkeää, että meillä olisi tiedätkö, liiga SHL. Niinku nää olisi niinku hallus. Norjan liiga ei taida olla tässä pelissä. Onko se villi, jos meillä on vain SHL ja liigaskautteja niinku täynnä tää? Kun sit meillä on täsmällinen tieto SHLstä ja liigasta. 1A extra liigaskautti. Pidetään toi. Voidaan tsekkiliigassa voi joku pyöriä. Niin nyt me tarvitaan sitten 16 kauttia. Eurooppa. Tää on ylipäätään Eurooppa. No tää on hyvä. Eli satut vetää tänne. Sitten aika pieniä kokonaisuuksia muuta. No, ei se mitään. Annetaan Eurooppa. No täällä on yleisesti vaan Eurooppa-skautteja. Nämähän on ihan täydellisiä muuta. Eli Hansen Euroopasta. Jes Glänsi Eurooppa Miettinen. Kato miten tää menee, kun äsken mulla oli niitä liigaskautteja, mulla oli SHL-skautteja, mutta nyt kun mä laitan näitä, niin sitten täällä on niinku Eurooppa. Eli meneekö nää vaan johonkin random paikkaan Euroopassa? Mä otan pelkkiä eurooppalaisia skautteja. Amerikan junnusarjat kanssa. Mutta siellä on kuitenkin aika vähän niitä eurooppalaisia. Onko se niinku se pari pelaajaa, mitä siellä voi olla, niin eikö se välttis olisi Börtin pää, niin laittaa... Onko tää Pohjoismaat? Pohjoisalueet? Hei! Jumalauta! No niin! Tuu tänne näin Pohjoismaiden skautteja. No näitähän me otetaan... Hei näitä me otetaan täyteen.
Totta kai Pohjoismaiden scoutit nyt tulee tänne näin. Ihan niinku any day. Noniin, mä olisin näitä. No tämähän on ihan täydellinen tässä pelissä tämmönen. Ei mun tarvi sen enempää miettiä. Jengi vois kyllä keksiä uuden jutun, mitä jauhaa, kun tää Pesonen läppä on jo niin kuultu. Jollain meni boti Pesose. Mä oon samaa mieltä. Janne Pesonen. Mistä muuten Janne Pesonen saa seuraava työpaikan? Onko se Janne neuvotellut diili? Hei, nyt mä oon tarjonnut aika monta sopparia. Mulla oli 4 valmiina. Mä oon tarjonnut nyt 14. Annetaan vielä pari lisää tähän näin. Näitä kaikkea nyt pitäisi hyväksyä. No niin, mielenkiintoista nyt tähän. Meillä pitäisikö Pohjoismaiden pelaajat olla aika hyvin scoutattu sitten tulevaan draftiin, vaan käydään katsomaan meidän coachitkin. Coacheihin meillä ei mitään sääntöä nyt ollenkaan, mutta voidaan katsoa, ketäs meillä on coacheja. Donali. A- coachi, B-valmentaja. Joo, no tää näyttää aika perussetiltä. En usko, että ekalla vuonna tarvii ihan kauheasti. Hei, onko se simulaation aika nyt? Nyt rupee oleen niinku Pendo Pennanen. GM Pennanen. Siinä olisi kyllä Ville. Pendo ei tee kyllä GM-moveja, paitsi valitsee kisajoukkueen tietyllä tapaa. Okei, täällä on näitä, mä katon vielä nämä budjetit. Yleinen, joo, tehdään budjetti, laitetaan budjetti kuntoon. Hei, yleinen mainostus. Kyllä kaikki nyt tietää pohjoismaisen NHL-joukkueen. Kyllä me tarvitaan, omistaja halusi kausikortteja ja lippuja täyteen. Laitetaan vähän enemmän mainostusta. Yleinen mainostus 25 ja lippuja mainostetaan. Jes, just näin. Tallenna budjetti, se kuulostaa erinomaiselta. Asetetaan hinnat vielä. Ei jumalauta kun maksaa tulla. Ei ole ihan Suomen hinnat, mutta melkein. 200 eurolla. Hei, nyt pitää laskea lippujen hintoja. Esa Lindelin pelipaita saa vähän maksaa, mutta alakatsomoiden lasketaan, kyllä yläkatsomoiden tälle 100 pääsee. 99, semmonen kivan näköinen tohon noin. Ja alakatsomotkin 179, näyttää vähän halvemmalta. Klubsit paikat. No kyllä klubsiiteistä pitää vähän enemmän maksaa sitten. Joo, ja aitiot. Ja kyllä niillä, joilla on pinkkaa, niin ne tulee kyllä Pohjoismaista tänne näin, mutta normimatseihin ne ei ihan noin vaan tullut. 30 € pysäköintiin! Ei. Kyllä 15, me laitetaan pysäköintiminimiin. Oheistuottaja. No tämähän meillä oli laitettu jo. Lindelin pelipaita maksaa. Kioskit. Limonani 7 €. Terve, ei jumalauta nyt hei. Mä en suostu näihin hallihintoihin, mitä täällä Pohjoismaissa tarjotaan. Popparit Femmalla, sekin kuulostaa aika härskältä. Vesipullo maksaa 7 €. Kyllä vesipallolla. Kahvi 6 €. Mitä te teette? Kahvikin menee 3 €. Pähkinäsekoitus. Kyllä nyt myydään paljon enemmän näitä. Kattokaa, ottakaa mallia omistajat. Mehu 4 €. Ihan käsittämätöntä hintaa. Oikeesti. Noniin, nyt näyttää hyvältä. Sitten mennään hei kauden alkuun. Eiköhän tässä ole tarpeeksi. Nyt meillä on jengi kasassa. Meillä on hinnat asetettu. Meillä on scoutit laitettu. Onko nyt jotain, mitä puuttuu? Sanokaa vielä chatista. Chatista jos jotain tähän näin. Eli Danny Donali. Katsotaan muuten kauden tavoite. Mitä meidän Danny sanoo, että meidän coach tää pitäisi päättää? Meillä on paljon työtä tehtävänä, niin kun olemme kilpailukykyisiä. Joo, samaa mieltä. Ja se on mulle Danny ihan ok. Mutta mä haluan kuitenkin nähdä ekat 20 peliä. Sitten me mennään niinku, sit on totaalinen myynti, tiiäks? Sitten on totaalinen myynti, jos totaalinen myynti joukkueessa, jos me ekan 20 pelin jälkeen niin saada näitä. Kaikki nämä scoutit hyväksyy, tää on hyvä. Ja eikö nyt kun ne scoutit on tuolla, niin nythän ne tekee ilmaiseksi hommia, eikö niin? Sanokaa nyt jos on väärässä, mutta mun ei mitään erillistä tarvitse tehdä scouteille, eikö niin? Eli nyt vaan kun mulla on noin scoutit, niin nyt ne scouttailee tuolla noin. Pohjoismaalaiset scoutit. Vai rikkaiden paikka. No vähän kyllä mä aika paljon laitoin hintoja alaspäin kuitenkin, että. Yes, ja sitten, ei kun niin eka harjoituskausi. Tässä budjetti tulevalle kaudelle. Olen määrännyt enimmäismäärän jokaiselle luokalle. Mitä täällä nyt tapahtuu? Kohdista budjetti. Ai meillä on tämmösiäkin. Pelaajien palkka, Areenan toiminnot. Kyllä Areena pitää olla kondiksessa. Meillä on varoja jäljellä. No ei meillä melkein mitään varaa jäljellä. No mainostukseen toi 100 tonnia, mitä meillä oli. Joo, ei paljon tarvinnut budjettia miettiä. Harjoituskausi ja sitten NHL. Mutta katsotaan, me voitettiin meidät 2 harkkapeliä. Kuvitelkaa nyt tämmönen liikkuva Pohjoismaissa. Välillä ollaan Norjassa, välillä Ruotsissa kotipelit, välillä Suomessa. On hyvän näköinen. Hei, kauden eka peli Winnipegkiä vastaan. Esa Lindeli Bobblehead Night. Eka kotipeli ja hävitään saman tien 4-2. Ai.
1 ja 1. Mutta joo, tosiaan 20 peliä mennään eteenpäin ja katsotaan. Mä oletan, että meillä on joku 7 voittoa, tiedätkö, nyt 20 pelin jälkeen. Joo, sit on helppo päätös tehdä niin kuin mitä tehdään, mutta katsotaan. Pyydän tukkuhinnat. Laita 5 euron bisse, niin saadaan suomalaiset peleihin. Kyllä mä laittoin, mutta ei ollut bissejä erikseen. Olisiko se kahvihinta sit sama? Ei pyydetty niinku oluen hintaa erikseen niinku millään tavalla. Ei paljonkaan köyhät peleissä, mutta siis... No mutta kyllä yläkatsomo 99, se on kyllä ihan katastrofihinta. Onko liikaa? Laitetaanko vielä vähemmän? Se defaultti oli jossain 120, se oli ihan sairasta. 6, 7 ja 1. Joo, kato just, me ei haluta olla tämmönen joukkue, tämmönen niinku välimallin joukkue, että vähän voittaa ja vähän häviää. Ei tässä ei ole mitään niinku... Kun tää on just semmoinen, että me pudotaan pisteellä playoffeista ja sit se ei ole kellekään hauska. Playoffit olisi kyllä tietenkin hieno, mutta nyt ollaan menty sit 20 peliä eteenpäin. Me ollaan itse asiassa just about semmonen joukko, kun mä ajattelinkin. Ehkä jopa vähän parempi vielä. Rasmus Andersson, meidän johtava pelaaja, se nyt ei ole yllätys. Pate Lainekin 12 maalia 20 peliin. Ei oo köyhä ystävä tää eikin. Noniin, jaha, mä laitan liput alas. Ei tää, fanit valittaa lippujen hinnoista, tää nyt on ihan selkeä juttu. Yllättävän paljon, mutta Pate Lainella pisteitä, herran jumala. Rasmus Anderssonkin piste per peli. Mitä chatti tekis? Apulais GM. Yrittäisittekö te vielä voittaa tällä jengillä vai myysittekö te? Fakta on se, että jos me halutaan niinku hävitä tai miettiä tulevaisuutta, me laitettaisiin saman tien toi Ekholmin myyntiin. Ekholmin myyntiin. Tiedätkö just joku Björkstrand, no just joku Björkstrandi ehkä, se kyllä solmi just uuden diili. Tiedätkö se Lehkonen tämmösiä? Kaikki myynti. Onko kaikki myynti? Oh my god. Mä menen vielä 5 peliä. Läpällä, niin sit voidaan katsoa. Mikä tilanne. Ehkä se ongelma, se mua vähän ärsyttää, että mä ehkä saan niitä niinku ykkösiä muilta jengältä noista mun pelaajista. Voin mä periaatteessa kokeilla, mutta kaikki hinnat alas. Käykö jengi hallilla ollenkaan? Joo, mä voin laittaa vähän. Kattokaa muuta. Tossa oli 4 ottelun voittoputki. Tampa. 13-11. Me ollaan playoff-paikalla. Siis 13, 11 ja 2. 27. Mutta tää on tiiäks just se tilanne, missä mä en oikein halunnut olla. Me ollaan muuten Tyynemeren divisioonassa. Mä en muuten edes kattonut tätä divaria ollenkaan, mutta meidät laitettiin näköjään Tyynemeren divisioonaan. 3. franchisea putkeen, mutta annetaan olla täällä sitten. Tää on tullut meille erittäin tutuksi. Niin, no me ollaan playoff-paikalla, en mä nyt tiedä. Mä haluaisin kyllä jonkun tavan saada noita pikkejä, tiiäksä, muilta. Mä menen kattoo vähän, tiiäksä, mitä jostain... No Rasmus Andersson olisi meillä isoin assetti. Mutta halutaanko me myydä, tiiäksä, Anderssonia? Kauppoja edes löydy Anderssonilla. Pate Laine tekee jäätävää tehoa. Kiinnostaa. Vince Dunn oli. Vince Dunnia tarjotaan Patrick Laineesta. Ootteko tosissanne? Ekholmi on se, jota mä mietin. Eliittipelaaja. Niin, siis me saatais Ekholmista esim. 2-2 chatti. Ei saakeli. Se olisi kyllä aika hyvä. Siis 2-2 Ekholmista. Kakkoset voi kuitenkin tulla ihan jees. Ja sit kun mä treidaan niitä vielä pois. Tän vuoden ja ensi vuoden 2. Toi on mielenkiintoinen. Sitten Arsi Lehkonen. Voitais sekin treidaa veke. Oli vain 1 tehty maali. Arsistakin saatais ensi vuoden 2 ja 3. No niin, mä laitan nyt kysely. Mennäänkö vielä tällä vai myynti? Eli tällä mennään vai myynti? No niin, siellä on äänestyschatissa, mua kiinnostaa. Nää Linus Draft franchiset, varsinkin näillä säännöillä, tää on tosi mielenkiintoinen nyt, kun mä voin treenata draft-pikkejä pois. Niin. Tässä pitää nyt olla joku selkeä suunta, koska mä en voi sit missään vaiheessa tässä franchisessa pelastaa tai jengin suuntaa vaihtamalla mun 4 ykköskierroksen varasta jokin Celebriiniin, tiedätkö? Eli meillä on jo 2 kakkosta tälle kaudelle. Meillä on meillä on Penssin 2. Meillä on St. Louisin 5. Joo, toi meidän eka ykkönen silloin kyllä. 58% sanoi, että jengi myynti. Mielenkiintoista. Mä menen vielä. Me ei olla liian myöhässä, jos mä menen vielä 5 peliä. Me ollaan kuitenkin niin paljon, niin vähän. Mä haluan nähdä vielä, tai 4 peliä. Mä haluan nähdä 4 peliä vielä. Eikö se, jos me otetaan tähän joku hullu winstreakki, niin siellä on Minnesota 6-0 häviö, Toronto 4-1 voitto. Tää saattaa olla koko kauden, tiiäksä tätä, että me hävitään peliä ja voitetaan peli. San Jose ja Seattle. Joo, hävittiin molemmat. Okei, eikä me myydä jengiä.
Mä luulen, että mä aloitan Arsi Lehkosesta ja sitten... Mä aloitan Arsi Lehkosesta ja sitten tosta... Joo, Arsin loppuu sopparikin tähän. Mä aloitan Lehkosesta ja Ekholmista. Niillä on isommat valuet. Eli me saadaan Lehkoset 2 ja 3 Utahista vuodelle 27. Tai me saatais jo tälle vuodelle Perssistä 2. Mä tykkäsin kyllä tämän vuoden 2 aika paljon. Mut periaatteessa että me saatais 2 vuoden päähän sit 2. Mut tämän vuoden 2. Kyllä mä tykkään tämän vuoden draftista. Mä jopa otan tän. Mä jopa otan tän kuule. Silopsi sieltä, se voi mennä AHL. Joo, mä otan tää. Mä otan Lehkosta, toi 1-2 riittää mulle ihan hyvin. Hyvin itseasiassa. Mitä jengi huutaa? Jengi huutaa pulju chatti. Sytyin muuten kun pulju sytytti porukkaa torilla. Is it time? It is time. Ja sitten menette farmiin te, jotka ette saa olla tää NHL-joukkojen mukana. Hovekin lähtee. No sitä itse asiassa voi laittaa, mutta ei nyt tuota ikinä pelaamassa. Moikka NHL-ketjui. Ai niin, kun meillä pitää olla joku äijä siinä. Meidän ykköskentän äijähän lähti pois. No voidaan nyt laittaa suosittelemat ketjut ja sitten kun me saadaan toi Ekholmin treidattua, niin voidaan sitten katsoa kimpassa koko setti. Sitten Ekholmi pois. Ja nyt me tarvittais se, mikä sen nimi on tää Stenberg. Oikeesti me tarvitaan se Stenberg. 2 tämän vuoden 2 Florida antaisi. Siis Florida voittaa kyllä yli kannun toi Ekholmin kanssa, mutta se on kyllä, toi olisi aika kiva. Joo, 2 kakkosta. Ai että. 2 tämän vuoden 2. Meillä on 4 kakkoskierroksen varaus tämän vuoden drafti. Näin tää homma rakennetaan, loistavaa. Andersonin mä haluaisin melkein pitää. Onko mä en vaan usko, että näin hyviä pakkeja me tullaan ihan liikaa saamaan tässä franchisessa. Joo, se auttaa meitä voittaa nyt ehkä vähän liikaakin. Mutta se on mun mielestä hyvällä diilillä vielä 4 vuotta. Lindell, Zuccarello. En mä niinku ehkä muista laittais tähän kohtaan, niin menisi liikaa eroa. Musta tuntuu, että että me laitetaan Lehkonen pois, Ekholm pois, niin auttaa meitä aika paljon häviämään. Kai sä saat muiden joukkoiden pikkejä treidaa pois. Siis kyllä mä saan treidata pikkeihin, että mä saan niitä, mutta mä en saa itse laittaa omia pihalle. Kattokaa nyt, meillä on meillä on 5 kakkosta. Huhhuh. Näin se pitää ollakin. Jumalauta. Lähdetään draftin kautta rakentamaan. Nyt pitäisi scoutit sitten tehdä isoa duunia, niin me saadaan muuten tämän vuoden draftista pikku lottovoitto. 5 kakkoskierroksen varausta. Mä halusin toisen 1, mutta mulla ei kyllä riitä assetit siihen. Jos joku haluaisi Andersonista tarjoa 1 vaikka tälle vuodelle, niin mä olisin kyllä, sen mä kyllä ottaisin ehkä vastaan, mutta... Joo, ehkä siinä on nyt muuvit. Siinä on muuvit tähän hetkeen. Mennään vähän lisää vielä eteenpäin. Tosiaan tässä franchisessa mennään aina 2 tuntia kerrallaan per jakso. Nyt ollaan menty tunti 17, että me kerätään kyllä aika kevyesti vetämään tää jakson loppuun. Kuka nostetaan? Nostetaanko Stenlundi? Lampertti periaatteessa nuoren pelaajana voisi saada rooliin, mutta periaatteessa mä luulen, että se kehittyy AHL:ssä enemmän. Saa enemmän peliaikaa. Eli nostetaan Stenberg ja sitten joku pakki. Nostetaan Vileeni, hei. Topias Vileen, se auttaa meitä häviikkaasti noita otteluita. NHL:ssä, niin siellä on itse asiassa aika kiva olla tommonen Vileeni. Ihan sitäkin varten. Täällä on muuten Johanssoni. Tää on muuten varmaan tullut. Hei, tämähän me laitetaan siihen muuten kehittymään. Joo. Eli muokataan NHL-ketjuja. Tee 2 kierroksista 1 kierros. Mä en saa vaihtaa omia pikkejä pois. Ollenkaan. Se on idea tässä. Eli Björkstandi, Höglander, joo, no nyt ei periaatteessa. Jos mä laitan vaan kokeneet äijät, tieksä, tai semmoista pelaajat, jota mä haluan kehittyä, niin tänne ykköskenttään. Eli Luostarinen oli vielä 27, se voi ehkä kehittyä. Höglander on 24. Pate oli pelannut hyvin, mutta heitetään sen nyt vaikka 2. Niillä oli kyllä rooli 2. Ehkä mä voin pitää ne siellä, ettei niillä mene moti liikaa. Zetterlundi, Holmströmi, se on reservihyökkäjä, ehkä sille riittää toi 4, samoin Helenius. Söderblumi nostettu 2. Mä en ehkä sitä tekis, koska se ei pääse pelaa omalla pelipaikalla. Nämä vanhukset voi pelaa pelipaikkansa ulkopuolella, koska ne ei kehity niin hyvin, mutta... Jes, Haula voisi mennä 4, niin se... meillä saa nuoremmat pelaajat enemmän peliaikaa. Noin, mennään tällä. Lindell, Anderson, Määttä. Mä laitan Johanssonin 2. Tää oli meidän top 4 potentiaalipakki, niin siitä voi todennäköisesti, toivottavasti se saisi kehitettyäkin. Katsotaan nyt, miten vaikuttaa tämmöiset muutokset. AHL:ssä voidaan mennä parhailla kentillä. Yes sir. Nosta Stenberg. Siis Stenlund.
En nosta. Se kehittyy, 7.5 kehittyy mun mielestä vielä enemmän AHL:ssä kuin NHL:ssä. Joo, ei saa treidaa, siis pikkejä ei saa treida pois. Se on nyt niinku visio tässä. Tässä on tosiaan tämä franchisein säännöt. Ja niitä ei lähdetä muuttamaan. Mulla on paljon valitettu niistä, että mä treidaan mun pikit pois. Ja nyt mennään sen kautta, että kehitetään vähän pelaajia. Näin edespäin. Me tarvitaan kyllä ekalle vuodelle oikeasti. Me tarvittaisiin se oma. Meillä on 5-2. Me saadaan varmasti niin paljon aikaa, mutta me tarvittaisiin itsekin joku hyvä pikki. Tää on vähän semmonen, että pitää vähän voittaa pelejä. Pelaajien pitää about pelaa oikealla pelipaikoilla. Että niiden roolit ei liikaa laske, kokonaisuus ei liikaa laske. Sitten meidän pitää hävitä pelejä, että me saadaan niitä korkeita pikkejä. Meillä on 21, 22. Me ei olla edes hävitty oikein enempää sillä Ekholmin ja Lehkosen vaihtamisella. Siis mitä täällä tapahtuu? Jengi taistelee, me ollaan 3 pistettä playoff-paikasta pois. On kyllä erikoista. Mun mielestä pikkejä saisi upgradea. Niin, että sun mielestä vaikka 5-2 voisi vaihtaa 1. Niin, mennään tää jakso tällä, mutta jos te ootte tota mieltä, niin vois. Niin, no, mutta en mä tiedä, noin säännöt mä oon laittanut. Mun mielestä toi on ihan hyvä noinkin. Kun periaatteessa joku 5-2 on chatti siis ihan hullu. Siis sieltä niinku voi napsahtaa oikeasti aika kivasti. Nyt muuten tulee kivasti häviö, että me ollaan meidän divarin viimeisenä tällä hetkellä. 24, 30 ja 2. Eli joo, häviöitä toivotaan ja me päästään tässä jaksossa ihan tämän vuoden draftiinkin asti. Esimerkiksi kun koitit 4-pikin vaihtaa 3, niin se oli ihan ok. Voitte antaa, mä sanoisin, että antakaa jakson jälkeen mielipiteitä siellä kommenteissa, jos toi on semmoinen juttu, mitä haluatte tehdä. Mutta tää jakso mennään ainakin tällä nyt. Hei, me ollaan muuten hyvässä vauhdissa siellä Stemberi. Siis ihan oikeasti. Säilytetään nykyiset vaihdettavat ja avataan viimeinen vaihtopäivä. Me ollaan muuten tosi kivasti hävittynyt matseja, mutta katsotaan, olisiko vaihdettavissa pelaajia. Jos täällä on jotain semmosia nuoria pelaajia, niin meidän pitää yrittää iskeä kiinni niihin Pohjoismaista, koska niitä ei nimittäin kauhean usein tuu. Tiedätkö joku Brody, niin joo, me ei yritetä voittaa, tiedätkö just tällä hetkellä. Niin ei silleen, täällä ei kyllä oo. Joo, ei oo houkuttelevia pelaajia. Mennään kattoo etsi kauppa ja meillä oli pari pelaajaa vielä, joka myymistä mä mietin. Ja nyt me ollaan deadline, me voidaan noin meidän sainatutkin pelaajat sit treidaan veke. Eli niin tiedätkö just joku, siis tehdäänkö me Björkstandille kauheasti? 30-vuotiaasta ja nämä 5 milliä kaudessa seuraavat 4 vuotta. Me voitais tästäkin periaatteessa ottaa, jos joku tarjoaa pikkejä tälle kaudelle. Boston tarjoaa siis oikeasti vaikka ensi vuoden 2. En mä ehkä ensi vuodenkaan. Jos olisit edelleen tämän vuoden, niin sit mä voisin. Kun Björkstrandista saa ensi vuonnakin to sama. Burakovski. St. Louisin 2, 3 ja Merslinskis. Tääkin on aika hyvä. Mutta en mä tee Merslinskiksellä mitään. Dallasin 2, Desmit ja Lebyshkin. Mä voisin melkein ottaa Björkstrandista oikeasti 2 ja 3. Mä otan Björkstrandista 2 ja 3, mutta mä en tarvitse tota Merslinkistä. Et mä otan vaan täältä jonkun. Oisko? Niillä oli niitä piti antaa joku pelaaja, että niillä on tarpeeksi pelaajia organisaatiossa. Onks teillä jotain, vaikka Kristensen, kuka? Jake Kristensen, kanukki. No mut sä voit mennä vaikka tiiäksä farmiin heilumaan. Aston Riise. Joku niinku huonoin pelaaja kuin teillä. Vaikka se Aston Riise sit sinne farmiin. Jes, Aston Riise, 2, 3, Björkstandi. Noin, antaa mennä vaan. Jes, ja se on hyväksytty. Saatiin 2 ja 3. Eli meillä on 6 kakkoskierroksen varausta tähän draftiin. Siis oh my god. Jes, ja sitten oliks meillä pakkeja? Edelleen tää Rasmus Andersson, ihan jäätävällä vaihtoarvolla, mutta kun musta tuntuu, että me tullaan oikeasti tarvitsemaan tota Anderssonia tässä franchisessa vielä. Tommosia Björkstandeja nyt saa kyllä vielä. Johanssoni muuten. Mä luulen, että ei niinku ton lisäksi, niin antaa tuon Patelaineen täällä vielä olla Lambert, Zuccarello. Zuccarellokin ehkä. Just sainattiin 2 vuotta, 38-vuotias. Jos me saatais Mittelstad on muuten mielenkiintoinen, mutta ei tähän franchiseen. 3 ja Mittelstadi. Pidetään Zuccarello for now. Se on sitten ehkä ensi vuoden. Heinolla oli siellä. Mutta Heinolla oli aika huono toi vaihtoarvo. Joku Heinolla oli siellä. Missä te näitte, missä chatti näki Heinolla? Missä te näitte Heinolla? Mitä ihmettä? Ei niitä pikkejä vaiheella, sä olet 1 nyt vaiheet niin suoraan. Just näin. Ai Kolumbuksessa olisi ollut, okei, sori, mulla meni.
No se olisi ollut itse asiassa loistava. Sori, mulla meni vähän ohi toi. No mut joo. Ei mitään, mennään eteenpäin. Mä katsoin vaan niitä punaisia kästä, ne halus luopua. Heinolla olisi kyllä ollut. Näin, Dobes maaliin. Meillä on maalis toi Wallstein. Me ei tarvita Dobesta. Ja Dobes on jostain se on varamaalivahin potentiaali tähän peliin. Se on tyhmää, mutta on. Ja hei, Lambert on noussut 81. Pitäisikö Lambert nostaa NHL loppukaudeksi? Tuo kuitenkin lähti Björkstandin, niin voidaan nostaa iso rooliin toi Lambertti. Aston Riise lähtee saman tien farmiin, näin. Ja sitten katsotaan parat NHL-ketjut, mennään kattoo loppukaudeksi. Sitten mennään kattoo kans vähän, että monesti me ollaan NHL:ssä. Ollaanko me niinku viimeisiä? Koko liiga. Mitä täällä tapahtuu? Tampa johtaa. Eikö nyt me ollaan idässä? Koko liiga. Edmonton. Kattokaa nyt. GM Tammenpää lähtenyt sieltä pois ja 50 voittoa, terve. Kyllä sairas Edmontoni. Mennään vähän tänne hännille vielä. Me ollaan koko NHL viimeisiä. Come on, hei. Come on. Onko Stemper tulossa? Nyt tuli hyvä fiilis. Siis Stemper on just semmonen. Me tarvitaan draftin kautta nimenomaan semmosia staroja. Stemperkin on aika valmis suoraan NHL. Siis aivan täydellinen. Eli haula menee 4. Nyt laitetaan näitä kehittyviä pelaajia edelleen tänne ylös. Kotkaniemi. Luostarin on ollut hyvä siinä ykkössentterinä. Olisiko Lambertille antaa? Erik Haula 4 laitaa, Söderblumi. Mäkin olisin laittaa jopa niinku Lambertin tyyliin 2 keskelle. Kotkaniemi 4, 3, olisiko tossa? Söderblumillekin mä halusin antaa enemmän roolia. Ehkä antaa sen nyt olla tossa 4. Joo, mennään tällä. Sukkarello. No laitetaan Sukkarello vielä 2, Höglander 1. Jes. Ja tää joukko ei tuu voittaa peliikään. Pakisto on vieläkin mun mielestä ihan ok. Juhansson tohon noin. Ja sitten mennään loppukausi. Toivotaan, että saadaan Stemper. Jep. Jos ei saada Stemperiin, niin meidän pakko ottaa se Vikki ja Björk. Siis oikeesti. Meidän pakko ottaa se Björkki sillä. Björkkikin olisi ihan hyvä, mutta se ei ole mun mielestä eliittipelaaja tässä pelissä. Tai eliittiprospekti. Se on mun mielestä kakkoskentä. Ellei nyt ole aivan väärässä, mutta katsotaan. Kausikorttien markkinointi on alkamassa. Olemme käsitelleet kausikorttien uusimisia. Alle on osiokohtainen erottelu. Klubsit paikat. Myyty. Ei oikein myyty. Ei oikein 50% vaan myyty. Hetkinen, ei kun täällä on. Joo, nyt lasketaan näitä hintoja oikeasti. Nyt lasketaan hintoja sitä ihan huolella. Omistaja halusi näitä myyty. Klubsit paikat. Edelleen klubisiittejä mä voi. Edelleen, niillä ei ole rahaa, niin ne voi maksaa aitiokokemuksista näistä vähän enemmän, mutta niinku. Sitten me tehdään tämmönen selkeä erottelu, että muuten niin maksaa vähän vähemmän. 3 tonnilla NHL-joukkueen kausikortti on mun mielestä aika hyvä. Mä laitan kanssa lippui vähemmällä. Fanipalaute on kyllä iloinen, mutta vedetään fanit vielä iloisemmaksi. Otetaan vähän vielä alaspäin tosta noin. 55% myyty, kun piti olla 95%. Niinpä, mutta mä laitoin nyt vähän enemmän. Enemmän hintoja vielä alaspäin, niin ehkä se sieltä nousee. Konsta Helenius ensi kaudella. Helenius olisi kyllä villi. Oi vitsi, Heleniuksessa olisi fiilistä. Katsotaan, mitä saadaan tradejen kautta kehiteltyä. Just siis tommosia vanhempi, joku Rasmus Andersson on mun isoin assetti tällä hetkellä. Sillä oli oikeasti aika kivasti vaihtoarvo. Et se tulee olemaan mielenkiintoinen ensi kausilla. Me voitettiin muuten 3 peliä putkeen tossa äsken. Tiedättekö te nyt tiimi, mitä tällä yritetään tehdä, hei? Kamo. Täällä on peli käynnissä. Voitetaanko Columbus? Hei! Hei! Mikä tää nyt oikein on? 2 voittoa taas putkeen. Mitä nämä uusimmat rosterimuovit, niin me ruvet? 3 ottelun voittoputki. Hei, älkää nyt kusko tätä hommaa. Me halutaan se Stemberi. Detroit, häviö! Ei jumalauta, nyt hävitkää! Mitä helvettiä! Filli, meillä on joku 6 ottelun voittoputki täällä. Me ei oltu enää viimeisiä. Älä viitti, Hei! Mitä täällä tapahtuu? Anteeksi? Kun asetan tavoitteeteni vuoden alussa, odotan, että ne saavutetaan. Petyin kuitenkin tulokseen tällä kertaa. No painu sinä nyt johonkin muualle. Älä osoita tätä tavaksesi, jotta vältät seuraukset. Kaikki epäonnistu. Ei tullut loppuun myytyä areenaa. Ei jumalauta. Potkut tulossa. Mitä? Siis mikä toi meidän vika 10 peli oli? Siis ihan tosissaan. Monessa me nyt oltiin NHL:ssä. Miten toi joukkue huononi koko aika paperilla, mutta sitten me voitettiin lopussa enemmän pelejä.
Me oltiin hyvissä ei kuinka. Älä jaksa, 28. 5 joukkuet pääs eteen, älä viitti. Just joo. Sukkarella siellä painaa 65 pistet, niin. Oi. Oliko kukaan plussalla? Oliko Lambertin nostojoukkueessa 14 pistet plus 10? Ei herra jumala nyt. Joo, Lambert oli farssi. Jesus. Stemberille heipät. No, jos meillä käy siinä on hei vielä se varausarvonta. Siinä pitää käydä tuuri. Mehän ei tiedetä, mitä se varausarvonta sanoo. Ei vitsi. No, mutta siis ainakin me saadaan se Vikka Björkki. Voi moti, kun oli Stember oli jo siinä. Stember oli 100 varoa, mutta jos meillä kävisi Torontot, me noustais top 2 draftissa. No niin, katsotaan mitä scoutit on mulle tehnyt. Varausluokka. Se on huippu tässä franchisessa. Älä jaksa. Se on huippu tässä franchisessa. Kato, pohjois-amerikkalaisia ei edes scoutattu yhtään, mutta se ei haittaa. Se ei haittaa. Mitäs me pitäisi olla niinku Suvanto on täällä, Vikkö Björkki, sekä ei nää nyt kauhean hyvin ole kyllä scoutattu. Vaikka mulla oli niitä scoutteja. Ei vitsi mua ärsyttää toi Stemper on huippu. Paras mahdollinen. Siitä tulisi joku tuleva McDavid. Nyt tarvitaan tuuria siinä varaustilaisuudessa oikeasti siinä. St. Louis Blues on Stanley Cup -mestari. Onko Big Game Winner? Terve! Klubsit paikat myyty. No me laitettiin jo, hei, lippujen hinnat. Jos jengi, me laski hintoja, jos jengi ei tuu hallille, niin sitten ei ole tarpeeksi kiinnostava pudottiin 6. Boston nousi 5:sta 1:een. Tätä mä just meinaan. Me oltais hävitty joku peli enemmän, me oltais oltu 1:siä. Eurooppa putuu, ei. Ai että kun meni motivaatio. Tossa. Ketkä pelaajat menee eläkkeelle? Brent Burns, Silverberg, Smithi, Pääjärvi yllättää Vehasen, Jori Lehterä. Siellä se huippu Stemper olisi ollut. Mikä jalokivi. Voinko mä antaa mun koko rosterin tosta Stemperistä? Mä oikeesti tekisin sen. Mennään muuten kattoo vähän. Mä menen kattoo ensinnäkin, onko St. Louis tehnyt mitään muutoksia niiden joukkueeseen. Tässä on muuten koko liigan pistepörssi. Se on muuten Matthews tehnyt playoffeissa ihan jäätävää tehoa. Se on muuten Toronto hävinnyt finaalissa tolla St. Louisille. Mutta joo, mennään kattoo St. Louisin joukkueen nopeasti. Eli St. Louis Blues, millä joukkueella voit kannu? Cairo, Thomas, Bushnevich, Druini, okei, pieni, DeAngelo, Barbashev. No on siellä jotain muutoksia tehty. Mielenkiintoista. Ja sitten mennään, mä katson vielä runkosarjasta nää, että ketkä voitti pistepörssit ja millä pisteellä nää kiinnostaa. Aina vähän kattoo, että ketä täällä on. Eli koko liiga McDavid 130 pistet, 50 plus 80, terve. Draisaitlkin 50 pönttöä. Pointti. Nasem Kadri, oho. Matthews 59, Reinhardti, Rantanen, Aho. Joo, aika perussettiin. Barkov se vähän yli piste per peli. Realistic. Ja sitten vielä kauden palkinnot. Joo, ei saa treidata hommaa ykköspikkiä. No, jos mä saan treidata niitä omia pikkejä, kato, niin en mä ikinä saa sitä ykköspikkiä. President's Trophy, Edmonton Oilers. Joo, Edmonton voitti kyllä kivan määrän pelejä. Artrossi, McDavid, James Norris. Edmonton halusi laittaa Bouchardin pois laajennusdraftissa ja silti voittaa Norriksen. Lady Bing, McDavid, Calder, Levushinov, Conn Smythe Kairoille, Vesna Järrille. Herran jumala. No mutta jos joukkoja voittaa niin paljon pelejä, mitä ne voitte runkosarjassa, niin ei ihme. Selkä Matthewsille. Come on Matthews. Anna mennä vaan. Maurice Radio. Selkä samalla vuonna. On se isäntä. Alright. Sitten mennään draftiin kohti. Ja muistakaa, että meillä on niinku 5 kakkoskierroksen varausta. Meillä on 5 kakkoskierroksen varausta. Näetkö, että Verenski voitti Norriksi? Joo. Ihan ansaittu kyllä. Vaikka joukkoja päässyt playoffeihin. Tämä nyt kävi ikävä juttu taas, että me jäätiin tuohon 6. sijalle. Siis se oli ihan farssi se runkosarjan loppu oikeasti. Siis ihan käsittämätön toiminta. Blues teki sen Stanley Cup -mestari. No niin, mutta sitten katsotaan kuinka putoaa meille tähän näin. Mä voin yrittää Bostonista Stemberiä, mutta en mä kyllä niinku, en mä tiedä miten se onnistuisi. Että,
Ne haluu Rasmus Anderssoni, joka on noussut 88. Se on noussut 88, 4 millillä. No mä kokeilen. Mä annan kaikki. Saatte Anderssonin. Kotkaniemikin on noussut 85. Miten ne pelaajat on noussut näin paljon? Kotkaniemi 85. Sitten me annetaan... Saatte ton vanhasen. Boston omistaisi liikaa pelaajia. Okei, no saatte Andersenin ja kaikki mun prospektit. Saatte vanhasen. Hei, viime kauden 4. pikki, eikö niin? Andersen ja toi. Hei, mutta me ollaan vaihtoarvossa jo aika hyvissä. Hei, tää voi mennä muuten läpi. Anderson ja vanhanen. Suoraan. Viime kauden 4. pikki ja Andersoni. Menisikö Stemberi? Anderson on 88. Se vaihtoarvossa ollaan aika hyvissä. Siis tää voi ihan hyvin mennä läpi. Katsotaan. Okei, otetaan vastaan. En tiedä hyväksyttäisikö IRL:ssä, mutta hei. Games the game, games the game. Säännöillä mentiin. Kamo, Anderson ja Vanhasen ja Ivan Sterber. Meni kyllä halvalla. Nyt kusetettiin Bostonia. Ai että kun tuntuu hyvältä kuin Bostoni. Ota siitä Boston. Ivan Stenberg. Huippu. Vasen laita. 79 kokonaan. Nyt ryöstettiin Bostoni. Sai Vanhasen ja sai vähän. Ei ihan oikeesti nyt. Come on. Ja meillä on 6. Me saadaan Stenberg ja Börkki. Me saadaan ne molemmat. McKenna meni vasta 4. Mitä? Ai että, ihanaa. Täytyy sanoa kyllä, että draftissa noi muut GM:t antaa liian vähän painoarvoa sille, että pelaaja on niinku... Ja Viikko Björk 6. Joo, Björkki. Antaa liian vähän painoarvoa sille, että niillä on vaikka toi ykköskierroksen varas. Top 6 suuri. Me saatiin top 6 suuri Björkki ja huippustemberi. Aivan Nythän tää meni kuin elokuvissa oikeastaan homma. Tästä lähtee pohjoismainen dynastia tulossa. Ei tarvi ostaa Ruotsin pelipaita. Oh my. Kattokaa kun Pohjoismaista on skautattu. Hetkinen. Täällä on niinku... Mut ei näet... Vaikka mulla on kaikki scoutit Pohjoismaista, niin silti ei oo niinku maksimissa skautattu nää. Nyt niinku oikeesti, hei, teidän pitää kertoa mulle, että missä kusi nyt skauttaus? Missä kusi? Mulla oli kaikki scoutit Euroopasta kautta Pohjoismaista ja silti ei ole varmoja tietoja näistä. Täällä on norjalainen, ruotsalainen, suomalainen. Mut meillä on noita kakkosia ihan sikana. Mä ehkä otan tän Aram Olsen, niin tää on niinku näissä suosituksissa korkein. Niin toivotaan oikea-vasen laita. Katsotaan mikä. Top 6. Top 6 hyökkää kakkoskierroksella. Se on ihan jees. Ja sit meillä on näitä vielä joku 1 000 000. Oliko meillä 3 putkea? Meillä on 3 putkea, ei herra jumala. Okei. Sitten meillä on... No jos meillä on 3 putkea, me otetaan nämä 2 ruotsalaista ainakin. 2 pakkia, jotka on meillä seuraavana. Hakansson ja Lundqvist. Top 4 pakki. Kato, näin me saadaan niitä assetteja ja sitten Lundqvisti tosta noin. Lundqvisti, yes. 2 top 4 pakkia, come on. Siis ne on pieniä overalleja, mutta siis se on oikeasti 5 kauden päästä, niin me dominoidaan. Sitten on Gudmundsson. Eliitti suuri muuten voi olla. Tääkin on pakki. Mennäänkö lisää ruotsalaisia pakkeja täältä näin? Top 6 suuri. No ei ollut top 4, mutta ihan ok. Kato, siinä olisi Anderson takaisin. Mikä Anderson takaisin? Onko jopa dynastia alku? Ai tää olikin vaan Ruotsi. Nyt on tullut paljon ruotsalaisia, mutta meillä on vieläkin näitä kakkosia. Meillä on siis kakkosia. Katsotaan muuten, ketä kakkosilla on mennyt. Top 6, 6, 6, 4, 6. No kyllähän me nyt niin mentiin ihan kultasuoneen tosta noin. 2 top 4. Joo, ja sen jälkeen ei mennyt yhtään parempia. Eli. Mut kato, nyt mua harmittaa tää oikeasti. Siis mulla on, totta kai ei mulla on näistä muista liigoista kautattu ketään, eikä tarvii olla. Mulla Euroopassa pitää olla skautattu, mutta miten meille paremmin skautattu näitä pelaajia? Paras mahdollinen. Hei, täällä olisi 3, mutta tää menisi vasta myöhemmin. Mutta täällä olisi Tai Glass, tää on muuten pakko saada. Se on 3/5, tai 3/4 eliitti. Melkein varma eliitti, hemmetti. Tän ränkki olisi 6/8. Eli top 6 suuri, 3 palkkia. No top 9 suuri. Top 9 suuri on kakkoskierrokselle ihan ok. Eli se on niinku semmonen hyvä kolmoskentän pelaaja. Siitä voi nousta semmonen 84-5 parhaimmillaan.
Sitten mulle suositellaan Eriksson ja sekin on pakki. Joo, antaa Samuel Eriksson tänne vaan. Me tarvitaan prospekteja. Pick the best available player, always. Vaikka meillä on pakkeja ihan sikana, niin ei niitä voi olla liikaa. Me voidaan treidaa niitä pois. Top 6 suuri, okei. Okay. Nyt mennään ruotsalaisella alakerralla. Ei kun draftissa oli joku Andersson, jep. Mut joo, se Ilveksen äijä pitää saada. Mä luulen, että mä otan sen 4, koska se oli menossa aika myöhään. Kato, muuten jos skautannut Pohjoismaita niin hyvin. Me saadaan se kyllä ensi rundillakin otettua. Täällä olisi seuraavaksi taas ruotsalainen. Miten täällä on kaikki ruotsalaisia? Mutta tää on alin 6 hyökkääjä, ei se ole hyvä. Mennään tässä potentiaalin mukaan. Pitäisikö mä vaan ottaa toi Glass, että se ei vahingoskaan putoa täältä oikeesti? Ei se nyt voi huono olla. Otetaan Glass, katsotaan. Mua kiinnostaa mikä tää on. Tai Glass. Se on eliittipelaaja. Kato, nyt osu scoutti. Nyt osu scoutti. Just näin. Norjalainen eliittiprospekti. 54 kokonaisuus. Mut sieltä se kato kehittyy. Sieltä se kehittyy. Noniin. Come on. Kyllä tässä... Siis mä ajattelin, että tästä tulee ihan mahdoton franchise. Siis se niinku oikeesti, että tämähän on vaikeampi. Nämä säännöt on vaikeammat mahdolliset, mitä mulla on ollut. Laajennus lähtis uusi joukkue. Ja ei varausvuorojen vaihtamista. Mut kyllä tää niinku... Mä voin eri lailla, mä saan ehkä erilaiset kehitettyä tän jengin just kun mä oon... Jos mä saan noita scouttauksia niinku hyvin. Okei, mitäs seuraavaksi? Täällä olisi norjalainen taas, joka voi olla eliitti, mutta se on scoutattu vaan 2/4. No, otetaan riski. Never know. Top 6 pakki. Ei ollut, okei. Tää draftihan on paljon mielenkiintoisempi jotenkin nyt. 5. kierros. Siellä oli joku tanskalainen 3/4 eliitti. Okei, se meni muuten ohi, katsotaan. Eliitti. Niin tää. Niin, mutta se on eliitti pieni. Mutta on kyllä silti. No olisi eliitti pienikin hyvä, sekin on pakki. Meillä tulee kyllä ihan sikana pakkeja, mutta antaa mennä, hei, puolustus voittaa mestaruuksia. Top 4 pieni. Kyllä top 4 pieni potentiaali, eli semmonen huono top 4. Niin on hyvä mun mielestä 5. kierrokselle. Ja noi pienet on mielenkiintoisia, kun ne voi mun mielestä mennä käytännössä mihin suuntaan tahansa oikeastaan. Tätä muuta kykyetsiä suosittelee. Ludwig Söderberg. Mulla tulisi mieli ottaa joku veskari, koska niitä saa yleensä eliittejä tälle kierrokselle. Mutta mennään taas ruotsalaisella pakilla, koska kykyetsiä suosittelee. Se on tuntematon, mutta katsotaan. Katsotaan mikä se oli. Jäätävä drafti nyt on tiimi. 7 pakki suuri. Ei hyvällä potentiaalilla. Jäätävä drafti on kyllä Pohjoismailla menossa. Sitten on vielä 6. ja 7 kierros. Eli nyt me otetaan niitä veskareita. Täällä oli joku veskari, mitä se on koko ajan sanonut mulle. Tää on Riihimäki. Arni Riihimäki, 17-vuotias. Nyt mennään tällä. Katsotaan napsuuko. Eliittiveskari sieltä. Täyteen aloittaja. Ai. Ei osu. Nyt on kyllä hyvä drafti jo. Mutta edelleen, kertokaa mulle, mitä mä tein väärin nyt tossa kykyetsiä. Mä oikeasti ajattelin, että nyt kun mulla on kaikki tuolla Pohjoismaissa, että nyt kaikki olisi tälleen niinku... Kato, tässä on 4/4 skautattu. Täysin skautattu 7-pakki. Kun näitä tarvisi just, että tietää täsmälleen mikä se on. Nois voi saada lottovoittoa. Täällä on tanskalainen. 2/4 skautattu. Eliitti pieni. Ehkä mä otan sen riskin siinä. Katsokaa, että täällä ei oo näitä varmoja. Skauttaaks pieleen menee se, että autoskauttat pelaajat. Mut eiks siis... Ai ne pitää ite... No eiks mulla on just sanottu niin, että ei ne tarvitse olla, niin se skauttaa itsestään. Joo, se ei oo näin, niin sit mä oon ymmärtänyt niinku 5 kautta franchise draftit ihan väärin. No joo, top 6 pieni. 7 kierrokselle. Hei, 7 kierrokselle top 6 pieni on aika hyvä. Nyt oli hei loistava drafti. Stenberg Björkki. Kattokaa tätä draftia. Stenberg huippu 1. Sitten on top 6 suuri. 2 ykköskenttäpelaajaa käytännössä. Stenberg Björkki. Sitten mä otan kakkosparin äijää sieltä muutaman. Ja sitten semmosia vähän kysymysmerkkejä. Sitten oli 1 eliittipelaaja, tulee ykköskentä äijä. Ai että. Onko Dynä? Paras drafti mun GM-uralla. No kyllä se skauttaus jotain teki. Helvetti. Noniin, ja toi on ehkä vähän helpompaa, kun on niinku spesifi pelaajia, mitä sä niinku etit sieltä Pohjoismaista. Come on chatti. Vielä on noin vartti tätä liveä jäljellä. Aika kiva, me päästään tuohon off-seasonille. Ehkä tuohon ensi kauden. Mä luulen, että mennään ensi kauden alkuun ja jätetään siihen. Toi 2 tuntia semmonen, pidetään se niinku rajana, mutta lopetetaan se sille aina fiksuun kohtaan. Et jos menee joku 10 minuuttia yli tai alle, niin se voi olla ihan ok. Mutta yritetään olla jättämät silleen johonkin ikävään kohtaan sitä. Mutta mennään tosiaan off-season. Eli mitä me tehdään ensi kaudelle? Muistakaa, että meillä on ensi vuodellekin meidän pikit. Ja meillähän on kaikki... Stenbergille pitää saada rooli.
Stember on, joo, Stember on 7-9. Stember menee kyllä ykköseen niinku aivan saman tien. Siis se on ihan niinku 100 varma. Hyväksyy tarjouksen. Niinku mitä me tehdään niinku näin luosta. Mutta nämä on kehittynyt aika paljon. Luostarinen 84, joo ehdottomasti. Ehdottomasti jengi vaan. Sitten haula. Mut just joku haula 4, niin ei me välttämättä tarvita. Katsotaan mennään nyt ihan asia kerrallaan. Eli hyökkääjät. Ota Helenius. Sitä ei voi vaan ottaa sinne streitata. Silloin varmaan muuten aika kivasti vaihtoarvoa. Riippuu vähän se potentiaalista. Höglander. Eli meillä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Stenlundi. Stemberi. Ehkä mä haluaisin nostaa. Tehdäänkö semmonen nuori jengi ensi kaudella? Björk ei ole kyllä valmis. 7-1. Se voi pelaa siellä Ruotsissa vielä yhden kauden. Joo, se voi pelaa siellä Ruotsissa. Mietin vaan millaista joukkoa mä haluan laittaa tänne. Pärs sinne voi tulla. Mä luulen, että ensi kaudestakin tulee vielä semmonen, että ei me kyllä menestytä ensi kaudella. Turhaan me ei edes lähteä niinku rakentamaan sitä. Kyllä se on niinku ihan Stemberin kehityskausi, nuorien kehityskausi. Ensi kausi, eikö näin? Helenius, RFA, jes. Me saidataan nuo RFA tosta, Lamberttikin 81. Mulla kehittyy aika kivasti nämä pelaajat kyllä ensi kaudella. Ehkä niinku nää Kotkaniemet ja nää tykkäs tästä roolista. Siis Kotkaniemi 85, mä oon oikeasti aika yllättynyt tosta. Mut toi on tosi hyvä meille, siitä voi tulla hyvä sentteri meille. Ehkä mä nyt siis joku luostarinen on semmonen, että periaatteessa ei tarvita, mutta haulaakaan ei tarvita kyllä oikeesti. Haula on liian vanha tähän joukkueeseen, sillä ei vaan riitä. Astorris ei, Stenlundi mä voin jatkaa tänne. Sulla on nyt Stemberin veljekset, niin miten olisi Eklundit myös? Stemberin veljekset. Anteeksi? Ei mulla ole mitään Stemberin veljeksiä täällä. Ei kun onko? Ei kun niin onkin, kun mulla on tää Otto täällä. Siis onks nää Niin. Okei, mä en tiedä, että ne on veljeksi. Onks puolustajat Ristolainen, Määttä, Lindell, Jokiharju, Johanssoni. Ehkä Pakistoni, annetaan Ristolaisen kävellä, hei. Ei me Ristolla tehdä mitään. Me annetaan enemmän roolia niinku Johanssonille just ensi kaudeksi. Eli otetaan tosta Johanssoni, sitten Vileeni, RFA, sitten Carssoni. Näin. Eiköhän se rupee olemaan hei aika lailla siinä. Miksi uusi versio Euro Big Boysista? No tää on Pohjoismaa. Tässä on sille eri visio. Tässä on tää draftisääntö. Tää on erilainen. Jengi halusi, hei, demokratia voitti. Tää oli eniten tykätyin kommentti siihen Edmonton franchisein loppuun. Otetaan Heissi tosta. Carssoni. Veskarit, totta. Joo, hyvä kun sanoit. Ketäs meillä on maalissa? Waasteed on RFA. Paljonko Waasteed pyytää? No ei paha, hei. 5,7 milliä 3 vuotta. Me voidaan kyllä Waasteed laittaa toi aika otetaan 5,5 tohon. Ei Waasteed pyydä yhtään mitään. Terve. Silovsi voi kävellä. Söderblumi RFA. Klangi RFA. Yes! Paljon meillä palkkakattoa tilaa. Mitä jos täällä on joku iso free agentti? Hei mä siis vitsi me saadaan hyvä jengi tästä. Mä oon ihan haipeis tästä franchisesta. Lähdetään prospekteikaan. Meillä on huippustemperi, meillä on klassi tulos sieltä joskus. 19-vuotias ja 54 kokonaisuus. Miten sä voit olla 19-vuotias ja 54 kokonaisuus elitillä? Siis tää tulee hyppiä joku 10 overallia vuodessa. Björkki. Yes. Top 6 löytyy, top 4 löytyy. Me tarvitaan franchise-pakki ton Stemberin lisäksi. Alright? Niin sitten meillä rupeaa olemaan aika hyvin kasassa tää homma. Mut Stemberin on kyllä ihan pakko kehittyä. Siis se on ihan pakko. Sitä ei voi niinku ottaa pois. Ois kyllä kova, jos draftista tulisi joku top 6 islantilainen. No niinpä. Kyllä sekin on Pohjoismaa, hei pitää olla messissä tästä. Ei, miksi mä annoin Heissille RFA? No ei jumalauta. No, antaa mennä varmaan. Kumpi voittaa Stanley Cupin? Melkein 50 milliä palkkakattoa. Joo, sitä pitää kyllä käyttää tässä kesällä johonkin. Et me ei olla palkkakaton alle. Et katsotaan. Mut se on kun niin nuori jengi. Ensi kaudellekin sävelet on selvät, niin. Ketäs siellä ensi vuoden draftissa? Onko ensi vuoden draftissa ketään eurooppalaisia? Onko siellä ketään eurooppalaisia? Nyt mä oon muuten kattonut mun coacheja. No niin, no kaikki jatkaa vielä, ei siinä mitään. Eiköhän coachit nyt antaa. Ne oli ihan ok, siinä ollut mitään. Kiinnitetään vapaita pelaajia. Olisiko joku nuori eurooppalainen? Kamo. Cale Makar on ufa. Siis ei, Jeesus. Ja mulla olisi joku
500 miljoonaa palkkakattoa. Se ei kyllä halua edes tulla tänne, kun se kiinnostusorganisaatio on nollassa. Oh my god. William Carson, jos me haluttais. Marchenko. Mistä Marchenko oli kotoisin? Eikö se ole latvialainen? Eikö se ole venäläinen? Ei helvetti. Smaltsi, Magnipain, Colton, Vanta, Jenner. Eili Tolvanen on täällä. Ehkä joku Tolvanen. No täällä olisi taas tää Lehkonen, joka me treidattiin just pois. Siis joku saa nyt ihan törkeen paljon massia nyt. Se on ihan varma. Mä katson vielä potentiaalin mukaan. Onko täällä ketään potentiaalisia? Lampertti. Niin no mutta Lampertti oli meidän pelaaja. Periaatteessa mä voin solmia sen suoraan, kun se oli sillä RFL. Joutuu vaan millidillä tänne. Pistät Makaria HL. Oi. Sitten... Ei Venäjää lasketa Pohjoismaaksi. Joo, kyllä Makari olisi tässä näin. Makari olisi tässä näin Kyllä aika kiva. Kuulla Söderblumi, sekin meillä oli. Elmer Söderblumi. Joo, solmitaan nyt nämä meidän arafat pois tästä, kun meillä on sitä palkkakattoa. 43 milliä. Siis Jesus. Pitäis meillä vaan yli Tolvaselle antaa se. Mut mä en halua liikaa tommosia, jotka haluaa tätä kakkoskentän roolia. Ehkä mä mieluummin jotain kuin neloskentän äijän vaan. Kun se on nyt Kasperi Kapanen pääsee tiiäksä tilille nyt. Nykvisti. Mutta ehkä mieluummin joku suoraan joku neloskentän rooli, niin sit sitä ei niinku ihmetellä. Kyllä se Itä-Venäjä mun mielestä on. Mutta sitä on ihan mahdoton. Tai länsi, niin. No, sitä on ihan mahdoton erotella. Otetaan. Mennään näillä, mitä on alun perin mietitty. Eli neloskentän rooli, joku hyökkääjä isolla rahalla. Sitä me tarvitaan. Hollander. No, oisko siinä? Eikö tää on ruotsalainen? Philip Hollander, jep. Ruotsalainen. Noniin. Tää ja saa elämänsä diili. Eikö näin? Tää olisi kyllä... Miten Aleksi Saarella on top 9 hyökkään potentiaali, mutta 69 overall? Ei oikein ura lähtenyt niin kuin elokuvissa. Näin. Se voi olla jotain isoja prospekteja. No ei ollut ei ainakaan mun mielestä näkynyt. Mä annan Hollanderille nyt maksimit, koska meidän pitää olla palkkakaton minimi alle. Ja mehän ollaan niinku, meillä on joku 40 miljoonaa palkkakattoa. Kesällä ei ollut oikein ketään, ketä me halutaan tonne. Niin nyt annetaan sit iso. Me mennään nuorella kokoonpanolla ensi kauteen. Kyllä se on semmonen juttu. Eli tästä näin. Joo, sä tulet 20 millin diilillä. Eikö me nyt olla palkkakaton minimi alle sitten? Siihen jää joku 25 milliä. Eikö se aika... Hollander hyväksyy. Ihme, että hyväksyy. En olisi kyllä ikinä uskonut. Että hyväksyy. Periaatteessa mä voisin ottaa, tiedätkö, joku William Carsonin tuolta. No siis sehän on trade deadline hyvä trade chippi kyllä. Ottaa joku Carsoni. Mä en vaan, tiedätkö, sillä saattaa mennä sit motivaatio kuin se. Mut periaatteessa me halutaan Stemperin viereen kyllä joku hyvä sentterikin. Se haluaa 3 vuoden diiliä. Ei, toi ei ole kyllä hyvä. Ehkä me mennään vaan sillä nuorella nipulla, mitä mä alun perin. Kun nää haluu niin törkeä isoja diilejä, noi Lehkoset ja kumppanit. Mäntä Roslovik, Mittelstadi. Eli jännä juttu. Paina ikä sieltä. Kyllä löytyy prospekteja aina. Ikä? No voidaan katsoa, mutta kun mä katsoin äsken potentiaalin mukaan, niin tässähän ne näkyisi, jos olisi. Tässähän ne jos näkyisi, jos olisi. Ei täällä oo top 6. Joo, kyllä mä sanoin, että me mennään näillä nyt. Ei lähdetä miettimään mitään ylimääräistä. Connor Havchukki. Yes. Periaatteessa ainoa mikä mua täältä kiinnostaa on se William Carson, eikö niin? Eli William Carsoni ja sitten jos me mietitään sen treidaamista sitten ehkä kauden puolesvälissä. Eli Willie Carson sitten, se haluaa pelaa ylivoima. No, mä en kyllä halua lupaa sitä, kun mä haluan peluttaa, niin no joo, ei laita sitä. Mennään näillä vaan ja simuloidaan seuraavaan kauteen. Nyt rupeaa se 2 tuntia olemaan aika kivasti täynnäkin tässä näin. Ja katsotaan ne kykyetsijät vielä, ennen kuin mennään pidemmälle. Mikä siinä on tilanne? Kumma ottaisi? Pittsburgh voittaa Toronton finaalissa vai Sveitsi voittaa Suomen finaalissa? Mitä helvettiä? Riippuu mikä finaali.
jos on Stanley Cup-finaali ja MM-kisafinaali, niin kyllä mä ottaisin, että Sveitsi voittaa Suomen. Mä oon vastannut tähän kysymykseen aiemmin, kumpi on mulle tärkeämpi, Stanley Cup vai MM-kisat. Mä oon vaihtamassa mun mielipide. Molemmat helvetin hienoja juttuja, mutta siinä on se ero, että esim. Toronto ei ole ikinä voittanut mitään. Suomi on voittanut 5 kultaa. Siinä on ero. Eli olisiko kykyjen etsijät? Niin mun piti katsoa nämä kykyjen etsijät. Noin, onks mun nyt kaikki kykyjen etsijät täällä? Mulla on 19, eli yhdelle kykyjen etsijällä olisi tila. Mieluiten joku hyvä. Varmaan se Pohjoismaa taas. Eikö se ollut aika kiva? Nää ei ole vaan kauhean... Ehkä sekin vaikuttaa, että nämä ei ole kauhean hyviä nämä scoutit, mitä täällä on. Sekin voi vaikuttaa siihen. Mulla ei ollut kyllä budjettiikaan muuten. Siitähän se varmaan johtuukin, että mulla oli vaan 19. Näin. Ottaisitko Laine MM-joukkueeseen 27? Ei ensi vuodesta tiedä mitään. Katsotaan hei millaisen kauden Pate pelaa. Ja millaisen sopparin se saa ja mistä. Mä luulen, että sille ei ihan liikaa tarjota. Mä luulen, että se saa vielä yhden chanssin NHL, mutta tää pitää käyttää nyt hyväkseen. Tiedätkö, just joku Floridan tapainen jengi, niin saattaa käyttää ehkä chanssi siihen. Maybe. Mihin te luulet? Mitä chatti luulee? Mihin Pate menee? Se tulee olemaan mielenkiintoinen. Okei, omistaja antaa mulle rahaa. Voidaan katsoa nämä kaikki budjetit ja kaikki taas sitten ensi kauden alussa. Nyt mä haluan vaan mennä katsoa, miltä toi joukkue näyttää ennen kauden alkuun. Noniin, no tässähän se on. Tiedetään vähän sitten. Ja mitä Stemper on kehittynyt? No niin, Stemper on 79. Mutta Stemper... Eli ei ole kehittynyt, mutta Stemper menee ykköseen. Ja periaatteessa Kotkaniemi-Laine Stemper voi olla ihan hyvä. Ensinnäkin, mehän saadaan Kotkaniemestä oikeasti joku ykköskentä sentteri yhtäkkiä, koska se on kehittynyt ihan ihmeellisesti tässä näin. Luostarin on 84. Stemper saa tehoja tossa. Höglander on 83. On nuori hyvä jengi. Mä ehkä nostaisin sen Otto Stemperinkin tänne vähän roolille. Pakistahan meillä on huono, mutta se ei välttämättä haittaa. Me tarvittaisiin 1 pakki tohon noin. Mut joo, tältä näyttää. Eikä me jätä hei tää jakso tän osalta tähän. Ja palataan sitten hei ensi viikon keskiviikkona. Mun mielestä hyvä alku tälle franchiselle. Tää oli jopa positiivisempi kuin mä ajattelin, koska me saatiin Stemper ja Björi. Ja vielä 1 extra elitepelaajan draftista. Ehkä me tarvittais top 2 pakki. Sen mä haluisin. Top 2 pakki. Eliittipakki. Semmonen nuori. Et sit kun 5 vuoden päästä, 4 kauden päästä, kauan siinä nyt kestääkään, kun meidän junnut on niinku tikissä, niin sit me pitää olla se pakistokin kunnossa. Pelkät top 4 pakit ei riitä. Vasteet riittää kyllä pönttö. Kingsi olisi kiinnostunut siitä. Onks se hyvä paikka sille? Se on muutenkin niin vanha jengi. Onks tarpeeksi contender? En mä näkisin Pate jotenkin contenderissa. Mut joo hei, iso kiitos kaikille liveistä, iso kiitos alkulive donateista. Toivottavasti sytytte hei Eurooppa Pohjoismaiden, Team Pohjoismaiden franchise-modelle. Kertokaa kommenteissa kanssa, että katsotte jälkikäteen, niin tuolla alhaalla, mitä mieltä. Ja ei mitään, hei. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Tää oli ainut live tällä viikolla. Katulätkä-turnaus. Tässä viikonloppuna. Ja sunnuntain tulee sitten unelmavideo. Ja sitten sen verran mä tiisaan. Nyt tulee videoita aika paljon, ehkä niinku seuraavat 3-4 viikkoa. Mulla on aika kivasti videoita suunniteltu. Mutta joo, hei, ei mitään. Palataan asiaan. Kiitos kun katsoitte ja mörö!